podcastin numero, mä en muista taaskaan, 100. En edes sano mikä on, mutta Peter Keränen jälleen kerran meidän vieraana täällä. Nyt puhutaan peleistä, nyt ei puhuta podauksesta. Niin me viimeksi jäätiin vähän, se katkesi se. Mä editoin, smokasin, mä olin siellä 10 minuutin pätkä siellä lopussa, mä olin tuo timeline ottanut ja flätännyt ja sitten vaan pistänyt. Se oli jäänyt se pätkä. Sensuroit sen vaan, se oli jotenkin niin, se, niin ei, herkää ei, joo, mutta niin, me palataan siihen takaisin nyt sitten, eli pelaamiseen. Me jäätiin siihen, että kehorakennusura loppui ja jostain syystä ajauduit siihen Sega-ralliin. Miksi? Mitä ihmettä? Joo, se oli jotain, siis pelikaani-aikaa, silloin kun oli pelikaani-pelihallit Suomessa ja niitä ei varmaan enää olekaan. Mutta niitä oli helmetisti Helsingissä eri mestoista ja mä tapasin kaverin, joka kyseli, että tuletko ajaa Sega-rallia. Se oli vielä ykkösversio silloin, ja 97 about. Ja se oli ihan kivaa ja siinä enemmän sanottiin kuin äijäjuttelua sitten niin pelattiin kerran pari viikossa ja sitten tuli Sega-ralli 2, joka olikin aika jännä niin kuin kolikopeliksi. Ja se on niin kuin vieläkin tunnettu sitä. Sehän on niin kuin vähän yliherkkä. Se oli aika vaikea. Siinä oli skill gap, siinä pelissä oli nimittäin aika kova. Et sitä on ihan kiva niin kuin ajaa ja rällätä, mutta siinä pystyy ajamaan myöskin niin kuin löytämään semmoisia niin kuin ajolinjoja ja tekniikoita, jotka niin kuin sitten sai niin kuin ihan ylivoimaisiin niin vauhteihin. Siis tyyliin tämmöisiä wall turneja tietyissä mutkissa, osut yhteen tiiliskiveen myös muurissa, niin sä voit saada siitä semmoisen pompun ja niin kuin vauhdin, ja sitten samalla käsijarrukäännöksellä saada semmoisia niin kuin luisuja, että ne nopeudet, niin kuin ulostulla nopeudet sit mutkasta oli sit niin kuin ihan mielettömiä. Eli niin, tässä on sama kuin kaikissa peleissä löydetään aina joku siis, tapa. Siis juuri näin. En, ei huijata, mutta siis niin käyttää hyväkseen pelimekaniikan pikkusia pukeja. Kyllä, mutta se että tämä toimi niin kuin muistin kolikkopelissä, oli musta niin kuin silleen aika, tämä kuulemma jännää, että sitä pystyi viemään niin, niin pitkälle. Joo. Ja sitä pelattiin aika paljon kundien kanssa. Ja sitten kävi niin, että tuossa Keskuskadun pelikaanissa yksi päivä oli yksi japanainen kaveri pelaamassa, joka oli ihan älyttömän kova. Ja suuremmassa harmittaa tietenkin. Joo. Okay. Ja mä aloin juttelemaan sen kanssa, se oli Nokian leivissä täällä. Okay. Ja se oli yksi maailman parhaimpia Sega Rally 2-pelaajia. Mietit, kun se pelasi, niin mistä sä tiesit, se on helvetin kova? No mä näin sen nopeudet. Se veti, kato, sellainen rankin lista, että se oli, veti kaikki mun huippujat vielä niin kuin, silleen, niin kuin hyville ajoilla. Mä ajoin tätä semmoista kuin Lancia Deltaa, joka oli takavetona, joka oli vaikea ajaa, mutta se oli niin kuin haastava, niin se ajoi sille myöskin. Ja meistä tuli kirjeenvaihtokavereita sitten ja se opetti mua ajamaan ja siinä meni puoli vuotta, mä sitten hakkasin sen jopa sitten. Ja yksi Dimitri, nuori venäläiskundi, rupesi kuvaamaan videolle meidän ajamista. Se oli ajo Bögötille. Okay. Ja se on nopein auto. Niin se kuvasi videolle meidän ajamista, se postasi nettiin. Ja tämä oli vuonna 1999 about. Niin tämä oli niin kuin ensimmäinen yhteisöllisyys, mitä mä koin niin kuin verkossa. Koska mä sain enemmän faneja mun ajamisvideoilla, kun ikinä niin kuin bodyhommista jossakin muussa. Se on hyvin luonnollista, että se yleensä menee niin, että siellä oli niin kuin Australian saakka tuli niin kuin mailia tai viestiä meidän kömpelöllä chattipalstolla ja muuta. Mutta ne japsit sitten innostui mun ajamisesta. Ja siellä oli sitten ranking-listat. Totta kai ne oli semmoisia, kun itse ilmoitti ajan sinne. Mutta kun seurasi niitä niin kuin monta kuukautta, niin kyllähän sä näet, jos siellä tuli joku tämmöinen, joka niin kuin rupesi huijaamaan. Me aina posettiin pois sieltä, mutta siinä meni about vuosi, niin mä olin paras länsimainen pelaaja, niin kuin overseas player ikinä. Lähdikö sä sitten ulkomaan? Kutsuko se on Japani esimerkiksi? Jos mä olisin ollut puoli vuotta aikaisemmin siinä tilassa, niin mä olisin päässyt Segan tämmöiselle kiertueelle. Koi vitsi, he Japani. Joo, siis ne oli ihan hulluja. Mä katsoin niitä lehtiä ja niin kuin saitteja siellä, niin nehän on ihan hulluja niin kuin pelaajiin siellä. On, ja ne on edelleen. On. Japanilaiset on aivan siis älyttömän kovia kaikessa, kun sieltä monet peliyhtiöt lähteekin. Todellakin. Ja jos kelaa vähän eteenpäin, että vielä, niin alkoi olemaan huhuja, että tulee Sega Rally 3. Joo. No sitä ei koskaan tullut. Oli myös huhuja siitä, että ne kehittää, niin kun netti kehittyy myöskin samalla. Niin mä en muista mikä G oli siihen aikaan, mutta kumminkin, että niin kuin pelihallit kehittyy siihen suuntaan, niin visio, että sä voit niinku pelata pelihalleissa niinku muita pelihallin pelaajia vastaan ympäri maailmaa. Vähän niin kuin lanipeli, mutta vähän niin kuin nykyiset. Joo.
loiku loppuja sitten. Just vaan. Näin, mutta sittenhän se meni vähän eri suuntaan se homma, ja Segalakin meni ikään huonosti, mutta nehän julkaisivat sitten niin konsoli- tai PClle niin pelejä sen jälkeen. Joo. Mutta se Segalin kakkosyhteys pysyi pitkän aikaa, ja ihan vasta viime, minusta niin 5-6 vuotta sitten, minusta on viimeiset niin viestit tullut sieltä päin. Tuliko te ikinä Segaralliin, kun rallipelehän tuli sitten paljon, tuli Dirtia ja muuta. Oliko se ikinä Segaralliin konsolilla sitten? Tuli. Siis se oli tuolle... Kantoiko se siellä yhtä hyvin? Mikä kuin... se niitten... Se oli se konsoli, mikä sitten kai niin meni nurin. Niin se Segan oma. Niin, just se. Niin, mikä se nimi oli? Mä en enää muista. Se oli joku Sega jotain, mutta... Niin oli joo. Joo, mutta sitä ei nyt enää ole kumminkaan. Mutta sitten mä siirryin totta kai... Sitten varmaan Pleikkari 2 oli silloin, jonka mä ekan hankin. Ja nämä rallipelit niin kuin siellä, niin olihan ne sitten aika hienoja ja ne pelasi jonkun verran. Mutta en koskaan niin, kuin niin innokkaasti kuin noin. Ja mulla oli semmoinen niin kuin pitkä semmoinen niin kuin laskuvaihe siinä sitten. Mutta sitten mä kokeilin varmaan kodia ja tämmöisiä vähän muita ammuntajuttuja. Eikö se lähtenyt ikinä niitä kuitenkin... Mullahan oli sellainen... Vähän kalliimpi RS-siitti oli, mä tilasin ulkomaalta sen. Olen harkinnut kyllä, joo. Niin, niissä on ihan älyttömiä. Niissä on 20 000 euroa sitten, missä on kaikki hydrauliikka ja muu. Joo. Eikö sulla lähtenyt ikinä kiinnostaa, että saisit kuitenkin, jos on, sulla on pakko olla sinun motoriikka, pelimotoriikka ja tekniikka hyvä, joo. Jossa Segaralli, se oli ihan kusipaska se. Just näin. Se ei ollut, se force feedback, mikä siinä ei se ollut ei millään ollut. Tavalla. Ei niin. Niin. Ja varmasti polkimäkkä on tehty niin hyvin, että juuri tosi pienellä painetasolla muutoksia. Eikö se ikinä lähtenyt siihen, että sä olisit pistänyt kunnolla ja lähtenyt, koska siellä rupesi liikkuu raha. Niin mä tiedän, joo. No, mä en ehkä tiennyt tai tuntenut sitä niin maailmaa niin hyvin, mutta tosiaan niin toi, siis mähän vieläkin tunnen noita Pelikaanin noita vakseja ja huoltomiehiä, koska nehän huosit ne koneet sitten niin kuin siihen kuntoon, että kun se oli klappia ratista tai muuta tai niin just vaihteet oli, tai niin käsijarru oli paskana, niin nehän pantiin kondikseen myöskin. Mutta mä muistan ex-tyttöystävän kanssa neuvoteltiin pelituolista olohuoneen keskelle, niin se hyväksyntä ei tullut siitäpä. Nyt mä varmaan vaihdoinkin toiseen peliin siinä vaiheessa, mutta niin, kyllähän se kiinnostaa tosi paljon. Voi harmi, mä pelasin sillä jonkun sen aikaa, mä odottelin GTA, muistaakseni GT6 siinä. Joo, ja pelasin jonkun aikaa sillä ja... Se on merkittävä se ero versus mitä mulla on nyt, mulla on pöydällä oleva. Niin. Ja polki. Se on merkittävä ero se tuolin kanssa, mutta se, silti se ajopeleissä kaipaa sen hydrauliikan ja sen huijauksen painovoimasta. Mä huomasin, että mä en enää pärjännyt, kun mä pelasin niin kuin ohjaimella. Okei, okay. No et varmaan joudu. Niin, kun mun meni ihan hyvin, mutta niin kuin silleen, että sit mä nyt... Niin kuin, luin totta kai vähän palstoja ja muutaman tajusin, niin kuin, että tuo jengi vetää niin kuin oikein vehkeellä niin kuin kunnolla. Että niin kuin ei toivoakaan, että pääsisi niin kuin lähelle sitten. No, mä olin joskus, mulla oli polttarit niin aikanaan, taisi olla 90 lukua. Ja mut vietiin semmoiseen paikkaan, missä oli oikea Volvo V40. Ja siihen istuttiin. Ja sitten siinä oli 3 isoa screeniä. Joo. Se näytti niin kuin 3, eli videotykellä ammuttiin. Ja se oli hydrauliikan päällä se koko Volvo, koko vitun paska. Niin. Ei siellä moottori ollut, mutta siis semmoinen kori. Ja kun jarrutit, niin tiedätkö sä mitä se oli tehty? Että no. Se jarrutit, niin sulla vetti turvavyöt. Ah, hydrauliikalla sisään. Se tuntui aidosti, että sä jarrutat. Kyllä. Sulla tapahtui vaan se. Joo. Ja se kaikki kurvit kaikki oli, niin se oli semmoinen mulle se, että vitsi, kun tämmöisessä olisi joskus itsellä. Mutta sitten kun ne tuli, niin ne oli ihan törkyhintaisia. Joo. Ihan törkeähintaisia ja valtavan kokoisia olohuoneisia semmoinen niin, saatana, niin. Joka pitäisi pultatakin, mutta se lähtee lentoon. Niin, niin niissä kyllä on, niin kuin, en tiedä miten hyviä ne nykyään niissä on, mutta veikkaa sitä aika hyvin. Varmaan saadaan tosi hyväksi. Mähän myöskin ihan kyselin Pelikaanalta tuommoisen käytetyn Segaralli 2-konsolin, tai konsolin vaan siis koneen ostamista himaa. Mä olisin ollut ostaa semmoisen silloin, kun oli rahoissani. Paljonko ne pyysi silloin? No siis kyllä ne 10 000 kumminkin olisi pitänyt niistä. Minkälainen tekniikka niissä on ollut? Eihän niissä ole kummoinen grafiikkakaan ollut. Ei. Perusputkinäyttö varmaan, joo, mitä niissä aikana oli. Ja tietokone, mikä siellä sisällä ei varmaan hirvittävän tehokas ollut. Ei varmaankaan. Niin, jotenkin Commodore Amikan taso varmaan. Jotain sellaista. Ja
mäkin kävin jossain tota, itse asiassa Tampereen lähestöllä kanssa jonkun firman bileissä, oli semmoinen kanssa tämmöinen niin ralli konsoli, niin kuin oikea autotyyppinen juttu. Joo. Ja tota, mä olin varma, niin kuin, että mä pärjään hyvin siinä. Mutta mun mielestä se niin kuin, oli niin eri tatsi siinä, tota, sitten siinä se, et, mä en tiedä oliko se hydrauliikka tai mikä, mutta se oli musta niin, kuin, niin eri. Että tota, se yliohjeita niin kuin, tosi helposti ja kaikkea muuta. Et, niin kuin, jos mä korjasin jonkun mutkakin, niin se meni vaan niin kuin mettään, että se oli niin kuin outo kokemus sinänsä. Että se ei ollut ollenkaan sama pelituntemus. Ei, se olisi varmaan pitänyt säätää se eka se peli. Että joo, niissä joo. On valtavat säädöt ratille ja polkimille. Niin, ja sitten niin. Myös pelin sisällä on se automaatti, että täys full kontrolli. Peli on täysin realistinen, niin, niin jos sulla on päällä joku korjaus, niin se pilaa sun pelaamisen, jos se ei ole ollut määrätty. Joo. Tapa, miten sitä pelataan. Just niin näin. Kyllähän se mieri, ja ne on niin hienoja nykyään, että ne varmasti on realistisempia nykyään kuin se reikä. Ihan varmasti, niin. Ihan varmasti. Mut niin kuin kiinnostaa mut tosiaan niin kuin se, että silloin se tota, tyssäs siihen, että tota, hallitus kielsi tämmöisen tota, hankkimisen. Koko no, harmin paikka, kun naiset kun ei ymmärrä. Ei ymmärrä, että kun pojat on poikia, lelut vaan vähän kallistuu. Mutta tota, sitten jos menee eteenpäin, niin sitten mä jostain syystä mä ostin alennuslaarista varmaan Killzone 2 pelin. Killzone 2, joo. Joo, se Sonyin tämmöinen niin yksinoikeuspeli. Eikö siinä ollut PvPkin? Olihan siinä. Oli, se oli pelkkä PvP. Oli story, mutta oli niin kuin PvP-peli. Siellä tarjotaan mulle jotakin. No niinpä tietysti. Leikkaan tuosta pois sitten. Joo. Niin, Killzone, niin. Killzone 2, tota, ja tota, se oli jotenkin mun mielestä niin kuin hyvä tarina ensinnäkin siinä. Vähän samanlainen kuin meidän rakas Destiny, johon päästään kohta. Mutta se oli semmoinen ihmiskunta, on lähettänyt niin kuin aikaisemmin tyyppejä avaruuteen ja tavallaan, että niin kuin ne on jo muuttunut siellä niin paljon, että ne on aika erilaisia kuin mitä tota, me ollaan. Ja sitten on niin kuin tämä niin kuin normaali humanit, mutta ne sitten niin kuin sotii keskenään. Mutta niillä on niin kuin, musta niin kuin hyvä semmoinen tämmöinen niin kuin vastavaikutus. Ne oli molemmat kumminkin ihmisiä, mutta oli vaan niin kuin ollut vähän kauempaa jossain muualla. Se vei PvP-shooterin? Se vei tota, tosi vahvasti. Tota, niin, se oli first person shooter ja tota, ei niin paljon niin kuin, tota, hahmon kehittelyä kuin mitä niin kuin ehkä Destinyissä ja tämmöisissä niin. On, mutta tota, se oli pelkkää puhasta PvP:tä. Ja tota, siis se oli semmoinen peli, missä pystyi olemaan maksimissaan 16 henkeä per joukkue. Eli isoja pelejä, isoja kenttiä, isoja pelejä. Ja tota, eri tehtävät, siellä oli yksi semmoinen, tota, semmoinen niin kuin hyökkääjä, joka oli niin kuin rocket launcheri ja sitten joku vaan käsiase, mutta se oli aika niin kuin tosi kestävä ja se oli tosi nopea. Ja sitten oli, tota, oli taktikko, oli, mä olin usein se, joka pystyi laittamaan spawn pointseja niin kuin hyviin mestoihin. Ja sitten oli mekaniikko, joka pystyi tota, korjaamaan ammoboxeja ja laittamaan tällaisia niin kuin erilaisia botteja ampumaan. Se oli vähän niin kuin Team Fortressissa sitten aikanaan, oli Counter-Strike modeja ja muita, joo, Half-Life. Joo, kyllä. Joo. Ja tota, jotenkin se niin kuin kolahti mulle, ja tota, sitten mä samalla pääsin mukaan niin kuin siihen yhteisölliseen fiilikseen, että mä saan paljon tuttuja, mulla on vieläkin tosi paljon niin kuin frendejä siltä ajalta. Tota, yksi varmaan niin kuin parhaan sniperi siellä muun muassa. Tota, aina kun mä saan jotain tota, sniperi-mitalleja jossain, niin se aina pistää peukkua, että se seuraa niin kuin sen verran munkin vanhaa pelaamista. Mut, tota, vittu, mä otan hiljaisiksi tätä. Nyt. No, tää on aina tää on ihan hiljaa aina. No ei, kun joo. Kaikki pystää viesti. Tota, 5 vuotta pelasin tota, Killzone 2. Sitten tuli Killzone 3 ulos. Aika pitkä aika sama peli. Joo. Ja tota, siinähän ranking-listalla ei ole oikeastaan muuta kuin, että vaan siinä nousi tavallaan, kun tota pelasi paljon, sai niinku experienceä siinä. Mutta mä olin kumminkin siellä, niinku siellä 300, ja mä luulen, että mä olin paras suomalainen, mutta tota, yksi kaveri itse asiassa oli mua ennen siinä, ja sitten me ruvettiin sen kanssa kaveraamaan, ja se tota, kertoi, että mä kysyin, että miten mä pääsen veke tästä mun Killzone-addiktiosta. Että tota, et kolmannen on ihan jees peli, mutta niinku se, että tulee varmaan 4 uudelle tota, konsolillekin jossain vaiheessa, mutta leikka 3. Siis. Että tota, no kokeile sitä Destiny, hän pelaa sitä jonkun verran. Voi jumala. Ja tota, sitten me mentiin pelaamaan Destinyä, ja se näytti mulle sitten niinku niitä ekoja juttuja, ja se sanoi, että Cruciblessa sitten, eli PvP:ssä, että se on niinku hankala, sinne pitää olla niinku tietyt kaumat, tietyt aseet ja muuta. Okay. Ja mä saan, siis, se oli niin paljon nopeampaa kuin mitä Killzone. Että mä sain niinku tukkapölyä ja turpinen siellä niinku koko ajan. Että se oli niinku todella vittumasta niinku se pelaaminen aluksi.
Mutta tota, PvE-puolella me sitten sen kanssa käytiin läpi kaikki nämä Destiny 1, Nightfallit ja muuten. Oli helvetin jänniä niin kuin ekan kerran, kun ne veti läpi. Sehän oli hyvä se, kun Destiny tuli. Sehän ne previkat, mitä oli, sehän vaikutti tosi hyvältä open world-peliltä, mutta sitähän se ei sitten ollutkaan. Hei, tästä piti just puhua, koska... Se mäkin, vaikutti hyvältä. Mäkin olin kuullut. Mä tulin Taken Kingin kohdalla mukaan. Että se oli niin kuin, ihan, silloinhan oli niin kuin se maailma avautunut. Se oli hirveän paljon tekemistä. Oli. Mutta tota, se, että se open world oli mulle vähän, mikä tämä on, koska en mä pääse, mä näen jonkun tota vuorenhuipun jossain, en mä pääse sinne. Joo, se ei ollutkaan sitten semmoinen, se lupasi tosi paljon, mutta sit siitä tulikin aivan erinomainen peli omalla tavallaan. Niin, ja mun mielestä se oli niinku hyvä mun se konsepti sinä, tota, että ne lupasi tämmöisen niinku 10 vuoden niinku planin siihen. Joo. Että se peli kehittyy niin kuin 10 vuotta eteenpäin, että siinä on niin kuin paljon tekemistä. Mutta tämä on varmaan mulle tosi jees, niin kuin tätä, tässä voi niin kuin polttaa niin kuin aikaa sitten ja että tota kehittyä. Ja, koska mä olin aika hyvä siinä tota, Killzone 2 niin kuin PvP:ssä, niin tota, mä ajattelin, että no, kyllä mä tässäkin tuun pärjäämään. Ja totta kai pieni tämmöinen kilpailu niin kuin mentaliteetti päälläkin. Ja mä aloin treenaamaan PvP:tä Destiny 1 aikana ja sitten pikkuhiljaa se mun negatiivinen kill death ratio rupesi paranemaan, mutta niin kuin se, että hyvin hitaasti. Ja tota, mä nautin kyllä Destiny 1 niin kuin PvP:stä tosi paljon. Se oli kivaa. Se oli omalla tavallaan parempi kuin kakkonen mun mielestä. Siinä oli enemmän tämmöistä niin kuin gunfightia ja gunskillia ja vähemmän niitä supervoimia, jotka totta kai kuuluu Destiny-peliin. Joo, no vähän nykyään mennyt kyllä vähän överiksi. Että on, nyt, varsinkin se Stasis on niin kuin pilannut PvP ja mä en ymmärrä, missä se korjaa sieltä. Joo. Sä sanoit, että nerfaisi sitä vähän. Nyt nerfasin, joo. Nyt kuulemma tota, tämän viikonloppun Trialsissa oli tosi vähän pelaajia, mutta tota, niin, Trials on siis tämä niin kuin PvP-puolen tämmöinen niin kuin endgame niin kuin, tota, osio. Niin tota, oli 20 000 pelaajaa konsolilla. Joo. Se on tosi vähän. Ympäri maailman. Joo, ja esimerkiksi Stadian puolella, niin jos menet pelaamaan PvP:tä päivällä, niin ei löydy pelejä edes. Niin ei ole ihmisiä. Joo. Ja anteeksi nyt katsoja, että siellä koitetaan puhua Petterin kanssa kuitenkin suht maanläheisesti, vaikka tässä paljon tulee semmoista NS-pelisanastoa, jota ei edes pelaaja välttämättä ymmärrä. Niin. Jos ei se ole pelannut kyseistä peliä, niin koitetaan... Yritetään muistaa, että nuo ihmiset ei tajua välttämättä pelaajatkaan, että mistä... Niin ja kaikki, siis mä oon kysynyt vaan kavereitakin niin kuin Destinissä, niin ne tietää peliä, mutta ne ei ole pelannut koskaan. Joo. Et, tota, siis Destiny, mitä sen nyt sanoa, se on tämmöinen, se on niin kuin first person shooteri, jossa on tota, PvP-puolella on niin kuin 6-6 tai sitten 3-3 pelejä. Joo. Ja tota, ihan nämä perus, mitä kaikissa näissä... Tota, ihminen vastaan ihminen pelejä. Nämä pelimuodot löytyy, niin kuin Controlit ja Clashit, mitä ne on eri nimiä eri, tota, eri peleissä totta kai. Ja Eliminaatio, mikä kanssa löytyy varmaan vaikka missä peleissä. Mutta, tota, ja Rumble. Niin, Rumble, joo. En ole pelannut varmaan 5 kertaa. Ei, ja Rift totta kai, joskus ennen vanhaa. Joo, joo. Mutta tota... Ja Mayhem ja kaikki nämä. Mayhem oli hullua. Joo. Muistatko, kun joskus tuli niin, että se muuttui Mayhemiksi toi normaali PvP, kun siellä se bugi, että niitä saatana supereita lenteli ja vittuu järkyttävästi. Joku bugi oli jossakin subclassissa, että se pystyi heittelemään Novaa. Oliko se Warlock, että Novaa jollakin kikalla koko aika? Sitten oli toinen peli, tämä toinen bugi oli tämä Trace Rifle. Viikonloppu. Joo, Prometheus Lens. Joo, Laser Tag viikonloppu. Kun Prometheus Lens on tämmöinen tota, Trace Rifle, josta lähtee sinne säde. Ja se tappoi niinku... Kill time oli ihan vitun lyhyt. Niin se tappoi niinku silmänräpäkässä jokaisen. Joo, ja sitten kun se kartalla meni, siihen meni vaan semmoisia saatana soiroja. Niin kuin taskulampulla heilunut porukka. Ja mähän pelasin sen viikonlopun ihan vaan vittulaksi, niin kaikilla mulla aseilla. Ja tota, eihän se ollut mitään järkeä. Ne kesti yllättävän kauan korjata sen. Nehän trialsin taas perus silloin. Joo, vähän aikaa se kai kesti. Ja nyt oli 3 viikkoa sitten oli, tota, meillä on semmoinen tota, niinku, aina season, tämä on vaihduttava semmoinen niinku artefakti pelissä, joka voi sitten niinku, valita omia erikoisominaisuuksia. Niin tota, siinä oli semmoinen, tota, että toi, mikä se on se eksoottinen scoutti, joka ampuu, se arkki, joka ampuu niitä, se nopea, symmetri. Symmetri ja sitten myöskin toi telesto, joka on taas fuusioase, niin, tota, ne
jos ne sit käytti sitä samaa artefaktin yhtäpäiset osaa, niin ne tappoi heti. Ne niin tehosti toimintaa, okay. Niin siinä viikonloppuna tota, pari kaveria pystyi mut triassiin ja saan ekan, niin kuin, ekat flawlessit siellä sitten, koska kaikki ei tiennyt sitä. Niin joo, ja sitten se leviää kulovalkeen tavoin, kun se tulee selville. Joo, ja sitten se peruttiin jo sitten. Tämä oli niin kuin perjantaina, nämä oli niin hyviä pelaajia muutenkin, niin kuin PvP-jumalia, niin, tota, niin, ja ne pystyivät mukaan varmaan sen takia, kun mä oon pleikka nelosella. Kun ne on pleikka vitosella. Niin silloin, että jos kaikki kolme on pleikka vitosella, niin silloin ne matchäytyy pleikka vitospelaajien eli kanssa. Eli sulla on mennyt nelosen ja sitten onko se FPS, se ei 60 nelosella, toi frame rate? Niin on, joo, siis se ei ole mulla, ei. Ei niin, se on 30. Niin. Joo, niin jos se sitten jotenkin matchaa sen. Mutta ne pääs, pleikka vitoskamerit pääs pelaamaan. Niin kyllä nelosen. Nelosia vastaan. Jos on ihan tosi varmaan niin, huoreja, niin. Jotka on saanut jämä peleikan itselleen. Just näin. Niin, ne auttoi mut sitten niin kuin siihen, mutta olihan se kiva tosiaan, kun jengi vastapuoli ei tajunnut niin kuin näistä tota, pikkubugeista, niin, tota, niin tulipaan sitten niin kuin adeptit aseet ja muut hyvät palkinnot. Saiko sä flawless emblemi sitten? Sain, mä jotain. Koska sitähän kannattaa pitää päällä, kun herättää suunnatonta pelkoa. Ei, vähän kyykkäilijä mua vaan, jos mä menen normaali peli, jos mulla on niin kuin flawless-kamat päällä, niin jokainen, joka tappaa mut, niin mä saan koko ajan palleja suuhun. Kuka se sanoi meidän tiimissä, että emblemistä päätellen hyvää porukkaa? joku sitä hoki aina, että joo, emblemistä päätellen eikä mistään kotosi tai muuta. Kun nehän viljeli niitä saatana pelotteina. Siis ihmiset käytti PvP:ssä, varsinkin Trialsissa ja muualla, sellaisia hämäysjuttuja, että ne ottaa määrätyt aseet eka. Joo. Ja sitten ne aloituskriinissä näkyy, mutta ne vaihtaa ne aseet sen jälkeen, että siellä välillä, kun muistatko, kun tuli sinistä asetta jengiä, että mitä vitu jengiä tämä on. Joo. Ja sitten ne pelaakin oikeasti eksotikeilla. No nythän tietysti on... Nyt se ei ole lukittu varmaan. Niin, ei kun nyt kun pelaa tuota pleikkaa vitosella, niin pystyy vaihtamaan ne nopeasti. Että niin et myöskin katsomaan nopeasti. Niin, mulla tota... Joo. Stadiahan on myös hätäinen, mutta silti se on hidas. Niin on. Joo. Se kestää aina tuolla aikansa. Joo. Mutta kyllä mä varmaan vitoselle tota, siirryn heti, kun... No, onko se taas jonossa missään? Ei. En ole minäkään. Mä seuraan kyllä niitä sivuja, mistä tota, on niin kootusti, tota, että mistä saa. Mutta siis jollain tota, Telialla ja mulla on ollut tämmöisiä, niin että 10 varmaan konetta saanut sinne, mutta sitten pitää ottaa niin niiden tota, liittymä. Ottaa jonkun... No joo, mutta sitten, no joo, ne varmaan tullaan vedättää, mutta kuulemma ensi vuonna viimeistään saa. Joo, saa esiin, että kyllä mä et pärjään tälle esiin mitään. Niin, mullakin on kyllä himassa, mulla on pleikka nelonen. Niin. Mulla on se siellä tota, olohuoneessa, se on mulla ollut kaksi pleikkaa. Mä mietin, että pistänkö mä sen tulille sieltä niin. Ja tuun pelaamaan pleikkaa takaisin, kun se stadiassa mä oon käytännössä, todistettavasti mulla on nyt, jos 100 screeniä, mä oon kuningas siellä. Joo. Mä oon pleikasta mennyt stadiaan pelaamaan Destinyä ja mä oon täysin ylivoimainen. Niin. Ja nyt ei puhuta mistään, että mä höpöttäisin, mä oon täysin ylivoimainen. Ei, siis... mä siis tapaan tuplasti enemmän tai muut koko aika. Mä oon kuullut, että siellä on, tota, on pelaajakantaa, on erilainen. On erilainen. On todennäköisesti aika paljon, kyllä ne PC-pelaa PC-llä. Aivan. Ne ei mene stadiaan pyörimään. Joo, joo. Tota, ja stadias voi käyttää näppistä hiirtä. Niin. Mulla on stadion ohjain. Just. Sä voit käyttää täysin. Joo. Ja silti mä pelaan ohjaimolla. Joo. Ja tota, ai että niitä vihaviestien määrää. Menee tunteisiin tosi pahasti. Joo. Kun mä vedän niillä, en vedä meta-aseella, vaan Monarkeilla ja pistoolilla ja Hadronin haulikolla ja välillä tornilla ja tämmöisellä ihan naurettavilla aseella. Ja kun mä niilläkin pyöritän niitä porukkaa, niin sitten suuttuu mulle, kun mä en pelaa meta-aseella. Niinpä, joo. Se on tota jännä tota toi yleensä toi niin kuin näitten first person shooteritten tää niin kuin yhteisö muutenkin tai että niin kuin miten toksinen se voi olla välillä. Kyllä et, se tota, on, joo. Et tota ja varsinkin kun mennään sinne niin kuin ihan sinne tota niin kuin huippupelaajien kesken puhutaan Trials tai vaikka just kompista. Kyllä. Ja muusta niin tota niin en mä saanut paljon viha meilejä, mutta joskus ehkä tullut sitä että mä oon ihan paska tai sitten tai että on ollut hyväkin, mutta mut niinku se, että kyllä nopeasti ne haukkuu niinku tota, cheat-taajaksi tai jotain muuta, jos niinku pärjää hyvin. Niin, ja mitenkä sä voit konsolilla huijata käytössä? Niin. Onko siimi huijausta, että sulla on käytössä näppisen hiiri? Että... Sitähän mä en sanoa, että hiiri näppisi miehiä. Että, joo. Mä en ole ihan varma, mitä mä oon kattonut, niin parhaimmat pelaajat, ne vetää myös kapulalla parhaita. Kyllä ne vetää hyvin silläkin. Niin, kyllähän se
mitä mä koitin hiirellä ja näppiksellä pelata stadiassa, niin onhan se, se on tosi nopea käännös ja kaikki. Oh. Pitää vaan oppia sitten se pelaaminen niin kuin joo, siinä. Mut... Sitten totta kai niin kuin ohjaimellahan on sitten toi niin kuin tiettyjä muita etuja kumminkin. Et riippuu millä asioiden pelaa ja näin. Niin ohjaan on nopeampi vai kaikki käytännössä motoriikka, kun on ollut vuosien niin varrelta, niin siinä on, se on niin, varsinkin stadion ohjaajana on vitu hyvä. On vaan. Se on tosi hyvä. Joo. Paljon parempi kuin Pleikka 4, mutta kuulemma Pleikka 5 ohjaajana on aika hyvä. Niin mä kuulun, mutta se vaan hajoo kuulemma. Ai se, no okei. Okay, no joo, siinä nyt oli joku testi tehty just tota, ja kaveritkin tuossa valittelivat meidän klaanista, että 3 kuukautta ja se on rikki, että ne tatit, että ne on niinku... Ne löystyy tai no, joo, että niissä on, tulee klappia, ja ne on, siis ne tehdään kuulemma niinku samoista osista kuin mitä Pleikka 4 uusimmat ohjaimet, jotka okay on huonoja. Joo. Niin, mutta mä oon tilannut... Onko sun rajuuta jotakin? No raju käytin silloin aikoinaan, niin sitten kun se hajosi, se uusi raju oli ihan paska. Otitko sä sen kakkosen? Mulla lakas se ihan vitusti. No se oli, kato, mä jätin sen, vein sen takaisin. Joo, mäkin lähetin takaisin. Sain rahat veke siitä, gigantista, kiitos siitä, mutta mä oon tilannut Battle Beaversilta, sponsor. Yksi parhaimpia mun mielestä tämmöisiä, niin kuin, ne rakentaa sen Pleikan oman ohjaimen sisään. Joo. Ja siinä ei ole lapoja niin kuin skuffissa. Joo. Vaan siinä on napit alhaalla, eli klik, se on tosi hyvä. Se on paljon parempi, joo. Lavat ei ole ikinä oikeassa kohtaa. Joo, ja sitten kun mulla on, mä käytän kumminkin noita ylät, en käytä bumpereita, mulla on ylätriggerit, on, niin kuin, kun mä laukasen. Mulla on toisinpäin ne. Joo. Ja mulla on niin kuin se lyhyt, mitä se nimeltään, smart triggeri, ihan lyhyt liike. Joo. Niin, ne takanapit, ne mä niin määritellen minkä kohan sä haluat vielä sinne. Niin on just se yläasento on niin kuin just hyvä siinä. Onko sulla jotenkin linkki heittää mulle noihin? On, joo. Joo. Se on pikkuinen firma Texasissa, ja niillä on 8 viikkoa toimitusaika. Sen kerkeä saamaan kyllä, ennen kuin konsoli. Kyllä. Joo. Ei ole väliä. Tilasin just uuden, koska myöskin se, että Pleikka Vitosella pystyy pelaamaan sit vanhalla ohjaimella kaikki Destinyä muun muassa, joo, pelejä. Eli se käy vitoseen sitten se... Käy. Ja se, mikä on ehkä paras juttu siinä oli mun mielestä se, että siinä pystyy säätämään sen tattien jäykkyyden. Joo. Ne on aika löysiä. Jos vertaa vaikka Xboxiin, niin siinähän on jäykemmät tatit. Mm. Mulla on niinku vasen tatti, mulla on normaali niinku OG-jäykkyys liikkumiseen, mutta sitten tähtäämisen taas mulla on jäykempi. Niin se tekee tähtäimet vähän iisimmän, kun se ei niinku ihan... heitä niin paljon isolla vahvalla peukalla. Kun joo, ja sitten jos korottaa vielä. No mulla on se korotu, mulla on toi friikki vielä siinä päällä. Niin mulla se on, mä oon tykännyt sitä, mutta siinä on vaan semmoinen huono puoli, että jos mulla hajoaa sen Battle Beaverin ohjaan, ja mä otan perusohjaimen itselleen, niin sitten sä oot ihan pihalla. Joo, se on huono, joo, se motori. Mä siinä ohjata vaihtaa, no, niin se on kyllä 2-3 päivää. Joo, no mulla on nyt 3 Battle Beaveria, ja yhden mä tilasin lisää. Kun mä saan sen, mä paan ne toiset sinne huoltoon takaisin. Joo. Mä avasin itse sen yhden mun Battle Beaverin ohjaamen, niin jumalauta, kun se on täynnä semmosia niinku hiuksenpaksuisia pikkujohtoja niistä alanapeista ja muusta, että kun katsoo niinku videota niinku neuvoja, että kuinka avataan tommonen normaali Pleikka nelosen ohjaan, että auki ja sitten näin, mut kun mä voin niinku edes avata, että näin, vaan se pitää niinku jotenkin tukea sen. No hajoaa sen helposti? Ei. Ja mä oon nyt oppinut, mä sen putsaan kyllä hyvin, että mulla kädet hikoo saatana paljon, kun mä pelaan PvP:tä. Niin mä käytän apteekista saa semmoista puhasta alkoholia. Käsi. Ei vaan, käsi. Ei vaan tuommoiseen mikrokutuliinaan sitten, niin kuin, ja tuollaisiin topsipuikkoihin mä putsaan. Kädet niin valkoina olen. <vittu. laughs> Niin, se on auttanut jonkun verran, että niin kuin hoitaa hyvin sitä konetta. Pitää kyllä katsoa tuommoisia, kun noin ohjaimet yleensä, niin kyllä se alanappien, mutta siinä on tosiaankin Pleikan vitosen, siinähän on pädit alhaalla. Ei ole. Eikö ole? Ei, se piti olla. Piti tulla, joo. Mutta ei ole. Okei, nelosenhan tuli. Se lisäosa tuli, joo. Ja en ole kokeillut, en ole kuullut mitäänkään niin kuin sitä enempää, että onko se hyvä vai ei, mutta niin kuin, sehän on ihan kiinnostava, niin kuin, jos ne on hyvät. Mähän käytin katsomaan. Blinkkiä varten, eli hyppynappia alhaalla. Joo. Mulla on ihan siellä. Onko sulla se ollut se? Mulla on ollut rajuja 2, mulla oli semmoinen satana virittelemä, mikä pistettiin Pleikka 4 alkuperäiseen ohjaimeen. Niin sen, mihin saa myöskin ne aimassist hommat. Joo, siihen saa, ja ne ei toiminut ollenkaan. Ai joo.
Joo, mä koitin niitä, ne ei niitä toiminut. Joo, joo. Ne oli ihan paskoja. Että et ne sitten, ne ei toiminut lähitaistossa ollenkaan. Kun vedit haulikolla, niin sulla rupesi hakemaan Eimi, miten sattuu. Niinkö? Joo, ei se toiminut. Eikä riikooli. Siinä oli vain jostain juttu. Joo, ja se riikoolikin juttu, että se on tehty niin, että se ampumisen jälkeen korjaa automaattisesti alaspäin. Okay. Se, jos sä ammuit nopeita pislaa, se sehän vähän haittaa silloin. Niin, se meni alaspäin niin. Koko ajan. Joo, eikä, kun normaali riiko oli ylöspäin, niin sun piti just oikein laittaa se, mutta jos sä vaihdat pislaa, niin sit se on taas päin vittu. Joo, joo. Kun ei se ole asekohtainen, vaan se on niinpä. Joo, pelikohtainen. Joo, joo, joo. Niin ihan luomuna vedän nykyään, en niin kuin mitään huijauksia, koska kyllä se mekaniikka Destins on ihan perkeleen hyvä. On se pelimekaniikka on varmaan parhaimpi, mitä niinku on. No se on se Destinin mun mielestä niin kuin suurin, ne jotka eivät pelannut Destinia, on se, että se ampuminen ja niin kuin liikkuminen on niin, mikä tämä sana, immersiivinen tavallaan, että tavallaan niin kuin, että sä oot niin kuin oikeasti niin kuin yhtä sun hahmos kanssa. Kyllä. Et mä en tiedä mitään, mä oon kokeillut monia muuta pelejä, mutta en ole missään semmoista niin kuin tatsia siihen hahmoon kuin mitä Destinissä. Ei saakka joo. Sitten kun pelaa montaa muuta toisia pelejä, esimerkiksi vaikka nytten Cyberpunkia tai joo. Red Dead Redemptionia, niin sitä odottaa se hahmohallintaa. Just näin. Ja kun sä saatkin hahmohallinnan, mikä on semmoinen lagaava, kumminauhamainen. Juuri mitä, näin. Sitten sä odotat, että sä ehkä itse totutat siihen Destinin täysin nollaviiveiseen responsiivisuuteen, mikä se on siinä hahmossa. Joo. Sä hyppäät, sä tiedät, minkä pituinen se menee, sä käynyt ilmassa täysimäärän oikean määrän, niin sä oot niin hyvin. Siis ampuminen Cyberpunkilla. Silloin, se oli ihan kauhea. Silloin alkuvuodesta se oli ihan kauhea. Joo, nehän otti se pleikasta pois. Niin ottikin, joo. Joo. Ja mä siirryin silloin Stadiaan pelasin 4K 60 frame sekunnissa. Just niin. Läpitte, niin oli vähän hienompi. Ja se oli Stadialla parempi ampuakin. Varmaan, joo. Se oli parempi tehty. Kyllä. Mutta silti se, ne ei välttämättä voikaan ole semmoisia kuin tuommoiset kovimmat shooterit. Ei tietenkään. Niin muuten ne menee liian teräväksi, se pitää olla sinemaattista joo, se meininki. Joo, joo. Mutta kyllä Destinin toi motoriikka, pelimotoriikka, tekniko on vitun kova. Sen takia mä annan paljon anteeksi niin kun sen pelin tavallaan sitten sandboxin ja ehkä kaiken monen muutakin niin kun juttuja, mitkä niin kun sitten pikkuhiljaa korjautuu tai ei korjata, mutta se perus niin kun tunne kumminkin Destinissä on niin hyvä, että on vaikea päästä irti. Ja sähän pelaat siitä tosi, sä oot pelannut sitä aika, että jos jotakin tarvii tietää, että mitä joku tekee, niin Petterille viestiä. Sähän oot vetänyt kaikki mahdolliset saatana, mitä tulee sinne. Aina. Joo. Sä niin oikein grindaat sen läpi. Niin siis mulla on se vähän niin henkkohta ongelma tavallaan, että mä lähdin, niin kuin tää oli mun tausta tää Killzone, mutta mä niin tavallaan PvP-hengessä lähdin pelaamaan. Hmm. Sitten kun mä sain jo alkusyhjäksen siihen, pitää olla hyvät vehkeet, että kun lähtee PvP-hän. No sitten mä hankin just niin hyvät ohjaimet ja kaiken muun, ja paras pelitelkkari, ei ole näyttöä, mutta pelitelkkari kumminkin, mikä voi niin olla ja näin, niin mä vähän jäin niin kuin koukkuun siihen niin kuin hyvien aseiden ja niin kuin ehkä niin kuin myöskin muiden varsin niin kuin grindaamiseen. Ja käyttänyt siihen mun mielestä kyllä ehkä liikaa aikaa. Et meidän klaanista olisiko ollut rakas Toosa tai sitten Misteri tai joku sanoi, niin kuin, että pitäisi tyytyä siihen niin kuin toiseksi parhaimpaa, minkä saa aseeseen, joka on kumminkin ihan hyvä. Et niin kuin, miksi pitää hankkia niin kuin se ihan viimeisen päälle mukamassa guard-rooli, että onko se niin, niin paljon parempi oikeasti vai ei. Et mikä se aika-investointi on niin kuin mulla niin kuin sen hankkimiseen versus siihen, että mulla olisi vaikka se niin kuin aika hyvä ase. Niin tämä on tässä vähän miettinyt itse. Mun mielestä se on, että jos sä PvP:tä pelaat, niin jos sä löydät sinne oikeat, niin kun, mullahan Obsidian Aspectin hanskat Lokille. No se on aika. Mulla on Quick Draw pislalle. Joo. Mulla on pisla, joka antaa tapoista superia. Mulla on kaikki mahdolliset niin, että se koko kompo on niin saatanan nopea vaihto, että kun mä ammun lemarkeilla ja vaihdan saman tien quick draw pislaa, jos on, mulla on vielä hanskat, jotka vaihtaa nopeampaa, niin mun kill time on, jos sä näkisit sen, miten naurettavan nopea se on. Se on yksi vaihto ja kuolema. Just näin. Se on nopeampi varmaan kuin millä aseella. Kukaan ei tajua, mitä tapahtuu. Joo, koska siinä. Mä ammun sen nuolen ja mä vaihdan niin nopeata sen saman tien quick draw pistolalle, joka on hanskat vielä vaihtaa nopeampaa. Joo. Niin se on niin vitun nopea, kun se mulla tapahtuu automaattisesti. Aivan. Ja se on se motoriikka vaan suoraan. Mä teen aina, mä ammun vaikka menen ohittamaan pistolalle. Mä oon nähnyt noin nuori pistolityypit, niin ne on sellaisia, niin kuin, että siinä ei voi tehdä mitään. Ei voi tehdä, joo. Ja, ja sen takia ne pienet mitä perkit, mitä sieltä tulee. Kyllä. Ne trollaat niitä. Joo.
niillä on helvetin merkitys siihen peliin. Ja se on yksi syy, miksi mä pelaan Hunteria, mä niin kuin maini, mutta mä tykkään kyllä muista myöskin. Mä vaihdoin Dragon Shadowin pitkästä. Mä en tajunnut koko Dragon Shadowin ideaa, mutta nyt mä pelaan melkein vaan sillä, koska silloin mä en tarvi Ophidian aspektia, mä en tarvi niin kuin kovaa handlingia, kun se on tavallaan kaikki siinä, mun rintapansarissa 10 sekuntia mä saan, niin kun mä teen sen yhden dodgauksen, niin, niin silloin ja siellä ne vittu dodgee, saatana ne vittu hunterit. Niin. Ja ne on hauskaa nähdä, sä ammut niitä monarkeilla, niin ne kolmoset, mitä siellä juoksee, ja neloset, kyllä, kun sä ammut riftistä nelosia silloin, niin, niin ne näkyy, kun ne, se on, ne vetää niitä vittu voltteja sinne piiloon. Ja mä itse asiassa pelaan nyt, mä ajattelin, mulla oli 90 mobiliteetti, niin kuin siinä Dragon Shadow Hunterilla, mä panen sen sataseen, niin mulla on dodge koko ajan ylhäällä, mulla on aina se, vaan se nopea handling niistä aseissa. Joo, niin, esimerkki noista katrolleista on sekin, että jos, siitähän me joskus väiteltiin meidän klaanikin kesken, onko sadan mobilitissa enää vaikutusta tuolla, mikä se on toi, lightweight? Niin. On. Jos sä kellotat ne, niin, niin se vaikuttaa sprinttiin, mutta ei yleiseen nopeuteen. Niin juuri, siinä tulee silleen vähän. Sulla niin tulee vielä yli sen sadan mobilitin, ja silloin se pointti, että sä niitä pääset fiksaamaan sen lähemmäksi 100 mobilitin ja lightweightin aseella, jos sä vedät midallaan, midan multituulilla, ja sulla on 100 mobilitin, niin se on ihan, sä lähdet juokseen kontrollisi ensimmäisenä, sä oot ensimmäisenä sillä vitun aina, kyllä, siellä pisteellä. Miksi ne muuten ei pääse? Niinpä. Ja blinkkaamalla sä vedät vielä nopeampaa siellä. Ja nythän siis muistan tämän keskustelun niin kuin, ja silloin puhuttiin niin kuin Hunterin nopeudesta ja kaikesta muusta. Ja tämän jakson sponsorina AutoDude, Pohjoismaiden number one autonhoitokauppa. Koodilla PAKKISDUDE saa 10% kaikista AutoDuden tuotteista lukuun ottamatta Grandsen painepesureita. Koodi on voimassa 31.7. saakka tätä kuluvaa vuotta. Kaupasta löytyy valtava määrä tuotemerkkejä ja valtava määrä tuotteita. Käykää selaamassa heidän sivujaan ja käyttäkää koodia PAKKISDUDE. Kiitoksia AutoDudelle jakson sponsoroinnista. Ja stompii sitten niin hyppykengät päällä näin, mutta kyllähän nyt niin kuin nopein tällä hetkellä on top 3 toi Voidin, siis toi Warlockin se Dawnblade. Meneekö se lujimpaukseen hyppää? Menee, silloin siinä on katsotaan se 2 dodgea. Niin on. Niin, niin, sillä niin sä pääst, joo, se joo. Joo, ja varsinkin PC:llä vielä. Icarus Dash. Icarus Dash, niin. Että se on niinku nopein. Että siinä on vielä joku semmoinen pikku kikka, millä pystyy niinku saamaan ne niinku aika nopeasti takaisin, niin se on älyttömän nopea. Ja nythän oli semmoinen podcasti, missä oli mukana, oli Kämikeiksiä ja oli Falloutia ja tunnettuja streamereitä. Joo. Plus sitten myöskin Bungien, eli siis Destinyn valmistajan devajien mukana siinä. Joo. Ja ne itse niin kuin myönsi siinä. Ne sanoi sitaattina ehkä, oli näin, että top 3 Dawnblade is too hot. Koska se on itse asiassa ollut nytten Trialsin niin kuin paras hahmo jopa Stasiksen aikoina. Se on hyvä se, jos sä otat sen Icarus Dash-puun, jos sulla on noi Sunbracersit. Joo. Niin maleesta niin sä pystyt heittämään 6 naattia. Ja sitten samantien. Joo, tai sitten toi Karnstein Amstret, sä saat niinku tervettä takaisin vielä, jos on niinku kolmessa korme. Niin ja se, siinä on nimittäin se mele on semmoinen, että sehän niinku kantautuu, se on tosi pitkä se riitsi siinä. Joo, ja Warlockin mele on, se on brutaalein male niistä kaikista, että se kyllä tappaa, mutta silti mä kaipasin Hunterin blinkkiä, mikä oli ykkös. No se oli hieno. Se oli ihan vitun kova pelata sillä. Että se, kun Hunteri Destiny ykkösessä blinkillä, mä en muista mikä se puu silloin oli. Se oli Arkin toi joku niiden, joo, mutta kun ne puut oli erilaisia. Nehän, sehän voit, niinku, jos oli Arkstrider yleensä hahmona, niin silloinhan sä voit sen niinku muotoilla sen eri tavalla, kun sehän ei ollut 3 semmoista niinku puuhaaraa siinä, vaan ne oli vaan kaikki ne niinku silleen, erikseen siinä. Se oli pistolilla haulikolla juluma, se Hunteri, ja niitä löytyi paljon sitä blinkkaavia hunteita. Ja blinkki on ärsyttävin, mä tiedän sen, miten se ärsyttää, kun se oi vittu, mua kuoli. Että se tulee vaan sieltä jostakin. Kyllä. Se on ikävä, mutta mä käytän sitä niin törkeästi hyväkseni, että onko sulla se kypärä myös?
Mä käytän tota... Niin sulla on ofidianauspi. Joo, mutta mä oon huomannut se, että tässä jousi pistoolikompassa ja joo, hanskat on paremmat, mutta tietenkin mulla on se atrosyte vai mikä vittu se onkaan se kypärä, niin, se mikä antaa... Verse, joo. Ja, joo, se on se hyvä pointti, se on se, että sä blinkkaat pidemmälle, mutta sä voit blinkata useammin, mutta se on pointti, että sä voit ampua ennen kuin sä laskeudut. Niin se paljon poistaa aikaisemmin. Sen... Tota, sen... Joo, joo, eli sä hyppäät, niin sä pystyt pistolla ampua takastulossa pari kolme. Niin. Ja se tekee siitä aika helvetin kovan, mutta silti mä huomannut, että se parempi se opiidiaspekti on sikäli, että mä pystyn niin nopeat vaihtamaan taseita. Joo. Että mä pystyn tekemään sen jousipistoolitapon. Kyllä. Ja se on niin härski. Sitten mulla on, niistä perkeästi kun puhuttiin, niin mulla on esimerkiksi tuota Hotronin haulikossa on mikä se nyt on? Dual loader, eikun mitään. Eikun toi one-two punch. Aivan, joo. Aivan. Elikkä tota... Yksi lämä ja male. Joo. Yksi lämä, se on koko ajan se kuolee. Kyllä. Mutta kun mulla olisi sidewaysia siihen, eli kun mä sitten... Niin. Just tästä tultiin siitä, että onko kaatrolli? On. Sillä on merkitystä. Sillä on, koska jos mä saan one-two punchin haulikkoon ja sidewaysin, niin se mä voin... Ammun malee, kuolee, mä saan siitä, jos mulla on oikeat hanskat vaikka. Joo. Mä saan siitä helaitelleen, mä slaidaan mun haulikko lataa, mä teen saman uudestaan. Niin. Ja kun sä näet niitä haulikkosankareita, jotka menee slaidilla siellä ympärissä, ne menee sidewaysin takia slaidaa siellä. Kyllä. Ja niissä, jos niillä on mikä se Hunterin popot yhdet on, mikä antaa vitun pitkä slaidi. No muun muassa toi stompii sit. Joo, ne antaa homo pitkä, ne slaidaa sit oikeesti. Ja ne slaidaa aina sun jopa tota last wordin alle. Kyllä. Eli sä paukutat menemään, niin tulee alta ne vetää. Joo. Niin kyllä ne perkit, mitä on sanottu, jos joku väittää sulle missä tahansa, että perkeillä ei ole merkitystä niin paljon, että ei kannata viimeisintä hakea. Niin. Kyllä, kaatrolliin kun löydät. Oikein varusteen kanssa on merkittävä etu pelimekaniikassa. Niin, siis tuossa on just ehkä hyvä näkökulma siihen, että guardrolleja on useampia, riippuen pelityylistä. Kyllä, ja hahmosta. Ja hahmosta. Varusteista. Niin tota, silloin on niitä guardrolleja, niin että ei voi sanoa, että yhdestä aiheesta on vain yksi guardrolle, vaan silloin ei, tota, niin, täysin. Niitä on erilaisia, niin löytyy. Koska se, jos sä pelaat tota, Warlockin Dawnbladeilla, niin ei sulla oikein ole hyötyä välttämättä niin kuin mistä määrityssä, mutta jos sä vedät Void Valkyrilla, niin sulla on taas merkittävästi hyötyä juuri nopeudessa. Niin, niin. Siitä kypärä osalta, kuin nopeita voit ampua kyllä, jälkeen. Kyllä. Niin jos se muuttaa täysin kokonaan sen kaatrollin merkityksen aseissa, jos sulla on joku joo, varuste tekee sulla joku hyvän, niin tota, mun pitäisi koittaa se Dawnbladea pelata enemmän, koska se on PvE:ssä vitu kova. Oh. Kun niitä naatteja on siellä joka paikassa koko aika. Tota, nyt kuulemma huhut liikkuu siitä, että tänään katsoin aamulla vaan yhden tota, nopean tota, tiedotteen jonkun streamin laki varmaan, että se tullaan nerfaamaan jossain vaiheessa, että se on okay, too hot, mutta vielä pystyy pelaamaan. Et nythän tänään alkaa Iron Banneri. Mä oon siellä alilevelisenä aina ykkösen. Joo. Mä käyn taas siellä. Mutta tiedätkö sä mikä on Dawnbladeilla muuten killeri kompo PvS? No. Monte Carlo Sunbracersit. No totta ja, kai, kun joo, saa sen. Joo. Joo, maleen saat Monte Carlosta hyvin usein. Joo, enemmän kuin 50. Jos male tai mele on täynnä, sit tota... Tapat sillä, saat kuusi naattia heittää. Kuusi naattia, joo. Ja tapat Monte Carlolla, joo, saat meleen täyteen. Ja aivan, taas. Aivan. Ja kun sulla on se, tota, toi, mikä se on se, melee on se pide, mikä heittää sen tulihässäkä. Niin, siis toi Ignite, eikö mä muuta mikä se on, joku joo, Ignition kumppi. Joo, joo, kuitenkin tuolla justiin Dawnbladeilla, niin sä voit tappaa niitä ädejä siellä aina yhden. Kyllä, kyllä. Niin sä ammut sen verran, että tapat ädillä se, tota, sillä kauemmalla maleella, sit sä taas heittää kuusi naattia ympärinsä, tapat yhden Monte Carlolla, sulla on taas täynnä maleja. Joo. Se on semmoista, että sun tulipallo sanoo, että se vähän vituttaa. Kyllä. Tota, ne on jänne juttuja. Meillähän on kolme tämmöistä niin kuin, perinteistä niin kuin, elementtiä. On voidia ja arkkia. Sitten tämä, niin kuin, tämä, onko se nyt tuli vai mikä se on, tämä aurinkovoima. Niin. Niin, jotenkin niin kuin ne viehätti mua silloin, ihan kun mä aloitin. Että kyllä mä olin, niin kuin Gunslinger oli niin kuin makea hahmo. Siksi mä otin sen niin kuin ekaksi. Ja tota, sitten Titanilla kyllä niin kuin, että tulisten vasaroiden heittäminen niin kuin tuntui hienolta. Ja tota, pitkään pelaan nytkin tuolla alapuu tota, Titanilla. Ja mikä on hieno se Titanin se ääni, kun se heittää sen vasaran. Joo, sehän on mahtava. Joo. Ja tota, sitten vielä niin kuin se, kun se synnyttää, että kun se sit, kun tota, tulee tappo, se synnyttää semmoisia niin kuin tulisia, että niihin kun menee seisomaan, niin saa niin kuin nopeasti lisää taas omaa abilityä niin kuin, ja lisää tota, damagea aseisiin ja muihin. Ja tota, sitten totta kai niin kuin, ehkä just sitten vielä
Destiny 1 toi tota lokki, missä oli se jälleen herääminen myöskin. Niin oli joo, sitä siis käytettiin Trialsissa. Niin, et jos, ja tai myöskin PvE:ssä, että jos sä kuolit, niin sulla oli semmoinen tota, ominaisuus, että voit niinku herätä henkiin uudestaan. Joo. Ja sitten, eikö siellä ole vielä semmoinen, että vähän aikaa sen aikana sä herät henkin niinku johonkin superiin, tai sä voit heittää niinku granuja ei paljon. Ei ole superi, vaan oli toi se suoja sininen. Niin. Sulla on joku 10 sekuntia joo. suoja päällä. Että silloinhan, tota, kun pelasit tota PvP:tä, niin sitten ykkösen aikana, niin kun tappoi tota, Lokin, niin piti jäädä odottamaan vähäksi aikaa. Niin, joo, ja se oli Trialsissa tosi paska. Tai mikä se, ei se ollut Trialsissa silloin, mikä se oli silloin? Oli se Trials? No oli Trials silloinkin, se oli Trials of the jotain, ei nine, vaan se oli joku. Trials of Osirisko se oli. Oli, mikä? Niin. Niin tota, se oli nimenomaan, kun aina mietittiin, mikä se vastustaja Lokin puu on. Niin. Koska se voi herätä sieltä, ja se ne herätti sen aina tosi hyvään aikaan. Kyllä. Ja sitä pystyttiin käyttämään taktisesti, eli Destinyssä on helvetisti tiimipeli osalta semmosia, että jos meillä on 3 hahmoa Trialsissa, se pitää, jos aikoo pärjätä, se pitää miettiä hahmo, luokat ja aseet. Kyllä. Ei ole järkeä, että kaikilla on pistoli ja haulikko. Ei niin. Se on hyvä sniperityyppi. Ja sen takia mä just odotan, että mä pääsisin takaisin teidän kanssa pelaan, koska kun te saatte mut sen Lemonarkin kanssa sinne, niin mä oon ihan suunnaton apu siinä, koska mä pystyn ampumaan vitun, mä oon tosi hyvä siinä nytten. Joo. Ja kun mä ammun sen yhden siitä porukasta, ne kaikki on myrkytetty ja teitä pystyt tappamaan ne millä tahansa autoraifilla heti. Niinpä. Niin me saadaan se kill time niin naurettavaksi siinä kompolla tehtyä. Meillä on tota, mun mielestä hauska yksi tota, pätkä, se on mun YouTube-kanavalla. Pemker löytyy varmaan sillä nimellä, mä oon Pemker näissä peleissä. Joo. Niin tota, mun sen on Misteri ja Toosa. Toosa on kuplatitani. Ja sitten on tämä viimeinen, tämä lipun valtaa siinä lopussa, se lisäaika, niin tota, se iskee kuplan niinku siihen, mutta kumminkin me tiedetään, että siellä on tulossa tota, niin, joku niinku roaming superi, ja, tota, joka rikkoo sen kuplan. Mutta se kupla on kumminkin hyvä olla siinä, ja tota, sitten mä ammuin nuolen, mä olin Nightstalkerilla, sen kuplan niinku päälle seinään. Okei, eli siihen ei voi tulla superilla sitten, se jää nuoleen. No se tuli sinne, mutta se ei tajunnut, että siellä, se oli niin, siinä se kiimassa, jäsi, superikiimassa, rikko sen ja sanoi, että nyt se, että se on meidän ainut superi siinä. Joo. Niin tota, sehän jäi siihen nuolen tota, sitten lonkeroihin kiinni tota, ja saatiin tapettua kaukaa. Ja tota, Hunterin nuoli tappaa Novankin. Kunhan se vaan saa sen kiinni. Joo, se tota, ja on muitakin, mitkä nyt Stasiksessa tappaa Novan. On joo. No, se on vittumaista. Joo. Koska ne heittää sen päälle, niin selviää Novasta. Ja se tappaa myös se Nova, ei tapa ketään, kun se tuhoaa se Nova. Ja nyt kun mennään tuohon puhunaiseen Stasis, uusi voima, jonka Bungie kehitti, niin tota, se on semmoinen, jota mä vihaan. Mä pelaan sitä kyllä Revenanttia Hunterilla jonkun verran, mutta millään muulla mä en pelannut varmaan yhtään peliä niin kuin noilla muilla niin kuin Stasis-hahmoilla. Ja tota, peli, jossa niin kuin liike on niin kuin vahva ja niin kuin positiointi ja kaikki tämä, niin sitten se pystyt jäädyttämään toisen ihmisen niin kuin siihen. Sehän tappaa sen niin kuin peliin on ihan täysin. Invalidisoidaan koko pelimotorikan idea. Täysin älyttömiä. Ja kun sitten se tarkoittaa, että niitä saatana juttuja on koko ajan. Joo. Joka paikassa. Mulla putosi niin kuin into siihen PvP:hen niin kuin kahden seasonin ajan paljon. Ja mulla putosi myöskin tota, niin kuin itse asiassa niin kuin koodit ja kaikki niin kuin sen takia, koska mä en niin kuin jaksanut sen niin kuin enää ollenkaan. Ja nyt sitten se nerfattiin ja tota, nyt se tuntuu, että se on niin kuin aika terveellä ehkä niin kuin pohjalla. Koska milloin nyt, se on se siis nyt nerfattu vai? Siis ihan viikko sitten. Ja nyt viime viikon Trialsia, mä katson aika paljon sitten striimejä Twitchistä ja muualta. Miten nerfasi? Niin, siis tota, niin jos mennään Hunteriin vaikka, ne shurikanit, mitä voi heitellä, niin tota, nehän ei niinku ne pysäyttää varmaan niinku sekunniksi. Joo. Enää voi tappaa. Ne tekee niin tosi vähän damagea. Okei, joo. Ja tota, se granaatti, joka niinku heittää maahan ja lähtee niin ne säikee tulos. Skippi niin se on nyt ihan arvoton. Joo. Et nyt kaikki pelaa tuon Glacier Grenadier taas uudestaan. Joo. Koska sen pystyy murskaamaan Citadelilla jonkun verran. Mutta niinku se, että ja sitten myöskin itse se hatanan tornado, minkä Hunteri heittää. Vittu mua. Se on pienempi nykyään. Joo. Ja sä näet niinku punaisella nyt, että missä se liikkuu. Että se on nykyään, se on vähän niin kuin Blade Barrage nykyään.
Että niinku siihen ei niinku kuole enää, jolle sä oot niinku siinä keskellä. Joo, mutta se on ärsyttävä, kun ne heittää ja lähtee helvettiin. Ne menee toisella puolella mappiin. Joo. Ne viskaa sen paskalajan siihen. Ja sitten ei ne jää siihen. Kun mä heitän novan, niin mä jään heti lataamaan, ampumaan niitä, kun ne juoksee sitä pakoon. Mä lähden vittu toiseen suuntaan. Ne hunterit kiskasivat sen paskalajansa ja sitten ne lähtee huitelemaan muualla. Just näin. Ja sitten kun ne sattuu olemaan vielä se kaikista nyypin aseet jötyni, niin voi... No se on sitten toinen asia. Sitten taas jötyni. Asioita ei tarvitse tähdä tässä. Ei. Ja sitten vielä vittu ripulipyssy. No ei voi olla sun, no kumma keksotikki. Niin, tentää. Totta. Mutta ja sitten ihan sama asia, niin kuin Behemotti, Titanin Stasis, sai kai voimakkaamman niin kuin nerfin, joka oli niin kuin voimakkain taas niin kuin superi. Se oli ihan naurettava se slaidaus muun muassa sen kanssa, kun sehän pystyi laidaamaan niin kuin 20 metriä, niin kuin se oli nopeampi kuin mikään muu. Niin kaikki nämä on saanut ihan mielettömän kovan nerfin. Ja jengihän kirvaa tämä juttu sen takia, koska siitä on maksettu ja se on myöskin meni PvE-puolelle. Että se niinku ei sielläkään niinku enää ole kauhean vahva. Mutta mun mielestä se on niinku tosi jees, että näin on käynyt. Ja mä hankin ne Titanin, ne Antistaa siis bootit myöskin, jotka niinku on vähän vastavammana siihen. Mutta saa nähdä. Tänään on aika silleen niinku ratkaisevaa nähdä, että kuinka paljon nyt peleissä näkyy ja joukkoissa näkyy Stasis niinku hahmoja vai ei. Että ne on siis, sanotaan näin, että nyt ne vaatii tarkkuutta, ne granuheitot ja superit, ja ne vaatii niin kuin enemmän, niin kuin vaikka Titanin pelaaminen on tämmöinen niin kuin, defensiivinen pelaaminen. Ja. Koska sä saat barrierin ja glacier granaatin ylös, ja ne antaa sulle resistiä, jos on oikeat aspektit myöskin siinä, että voit tehdä niin kuin sellaisia juttuja, mutta niinku aika harva Titani, joka on tottunut niinku menemään niinku hullu eteenpäin, voi vaihtaa pelityyliä niinku niin, tällaiseen. Ja PvP:ssä mun mielestä puolustava pelaaminen ei oikein toimi. No ei sekään niin. Ei, se on PvE:ssä tosi hyvä. Joo. Mutta esimerkiksi se kupla. Mitä se tarkoittaa, kun kupla tulee? Jengi oikein hölmöimät menee sinne sopimaan. Niin, no, mutta mut muille, niin jos sä pestit kontrollissa ihan Cruciblessa kuplan, sinne tyhmimmät tulee käymään. Loput kattelee, että se on siellä, niin menee muualle tappamaan. No, mutta Trials ja muu, miten se kuplan käyttö taktisesti on aivan helvetin hyvä, että yhdellä on se kyllä kupla. Plus kai Weapons of Light antaa sulle, että voit tyytapata niin kuin 120-sellä handgunnerilla ihmisiä. Joo, niin. Että kun sä jos osaa käyttää sitä, niin se on tietysti silloin siinä mielessä. Niin kuin se vaatii, kun PvP on kuitenkin aika, Crucible on aika yksin näistä, että ei sua kiinnosta, miten muut pärjää. Sä haluat olla ykkönen. Niinhän se on, varsinkin 6v6-peleissä. Niin, just niin, että sä halua alkaa auttamaan sun tiimikavereita, koska sä voit olla mitään merkitystä, ainoastaan merkitystä sun. Siis sitähän, niin kuin, niin. Sitähän se niin kuin on aika paljon. Niin kuin, ja mä pelaan nyt varmaan kans solo Iron Banneria, missä niin kuin ei ole sillä tavalla niin kuin joukkuekavereita, niin niitä on niin kuin vaikea lähteä tukemaan sitten myöskään. Komppi soolohan on silleen niin kuin kiinnostava, että siinä joutuu niin kuin miettimään. Se on hyvä joukku. Se joutuu miettimään tavallaan sun niin kuin uusia frendejä. Sä et voi kumminkaan puhua niiden kanssa välttämättä, mutta niin kuin se, että sä joudut kumminkin miettimään, että kuinka ne pelaa. Onko sä huomannut, miten komppi soolohan tapahtuu? Kaksi lähtee johonkin suuntaan, se kolmas tulee peräsautoon. No, ne on vähän pakko. Joo, se, kun se on point, pakko. Joo, ne pakotetaan pelaamaan. Joo. Yhdessä. Ja se on mun mielestä ihan järkevä pelimuoto siihen. Mä en ymmärrä, miksei Trialsiin voi tulla solo. No on sit puhuttu paljon. Se olisi tosi kiva, että olisi mahdollisuus niille, jotka ei nyt, mulla ei mahdollisuus esimerkiksi käydä Trialsiin vetämässä, koska ei pelikavereita tulla. Just näin. Niin. Et, mä saan enemmän vihaajia sieltä. No yksi kaveri oli antoi mulle kauheat arvostukset, kun mä käytin old school aseita siellä. Se pisti, että herra jumala, että kun piristävä nähdä, että joku se on muuten, joku pelaa perusaseilla täällä, ja aseilla, jotka on ollut pestin ykkösesti. Se on muuten, se on muuten mahtavaa. Mulla on kanssa Voltissa semmosia niin 1100 vahvuisia, jotka on niin kuin vedetty sunsettiin, mutta niin kuin ne niin kuin hyvät garrolit, mitä mä aikoinaan. Mä muun muassa silloin, kun oli tämä toi Black Armorin Forges, joka oli tämä Eida, tämä robotti, joka niitä silloin, niin silloin mä tein 700 forgea, jotta 700, jotta mä saisin sen Galliardin gunroolin. Ja mä sain sen niinku semi-gunroolin kumminkin, mutta se oli niinku aivan älyttömän hyvä ja on siis 600 autorifle.
missä on niin kuin hirveä range ja tota, kaikki perkit niin kuin just niin kohdallaan kuin voi olla. Mutta nehän käy crossipelissä hyvin nyt vielä. Käy. Niin. Käy. Onko Iron Banderissa muuten? Siinä ei käy. Eli siellä siellä on levelit on. Joo. Eli Destiny on semmoinen, että siellä on aseiden, jotkut aseet niin kuin jää siihen laittimäärään ja poverimäärään, mitä ne on ollut, niitä ei voida nostaa uudelta. Mä esimerkiksi pelaan paljon Sturmilla ja Trangilla, ne on kaikki, ne on tonnisata siinä. Joo, on. Ne ei nouse, mutta jotkut taas nousee vanhemmat. No Sturmihan. Torni saa nostettua, Hawkmooninkin saa. Mutta nythän saa uuden rangin. Saako? Joo, Banshilta, joo. Millä sen saa? Tota, mun mielestä tota, mä oon sen vaan saanut sieltä, ja se on vielä hyvä. Se on tota, melkein max range, ja siinä on tota, moving target ja rampake. Rampage on meillä niin hyvä. Se on, kun se lähtee se rolli käyntiin tuolla Sturmia Trangilla, se on hulvattoman hauskaa pelaamista. Et mulla on uusi tota, toi mun pitää katsoa range sieltä. Joo. Ja sitten, onko se nähnyt semmoista asetta, minkä mä haluan, koska se on varmaan ihan hyödytön, se on kinetikkipisla, olisiko 140, Guseva-C. Mä haluan sen nimen takia sen. Guseva? Guseva-C. Onko se sininen vai? Eikö se on, en mä tiedä, joku tappoi mua koko ajan Guseva-C. Mä katsoin, että vitsi, miten hieno nimi on aseella. Että mistä tuollaisen saa. En näe nyt muutakaan, Guseva. Guseva-C, kinetikkipisla. On vai? Joo, Guseva. Guseva. Miten ei tullut vastaankaan tuommoista? Tai on varmaan tullut, mutta niinku se on vaan semmoinen, niinku, että... Ihan mä kiinnitin huomioon vaan, että se kaveri tappui mua sillä pistolilla koko aika ja sitten jäin sitten miettimään, että se pisti mulle vihaviestiä. 140 asia. Joku 140, mutta se tappui mua tosi hyvin sillä. Joo, joo. Ja tota, ne, jotka tappaa kinetikki pistolla ilman mitään apuja, on tosi hyviä pelaajia. On. Koska sun pitää osua kaikki päähän. Kyllä, et se, niin se, pitää. Ja nyt on näkynyt niitä... Mä en tiedä, onko Ace of Spadesia jotenkin niin puffattu, koska se on tullut takaisin. Tappaa hyvin. Se on tullut takaisin, tota, se oli vähän aikaa unohduksessa, että nythän tota, 120-pisiä pikkasen nerfattiin tota, rangen suhteen. Joo. Mutta kyllähän ne vahvimpia on kumminkin. Ihan selvä, jos sä voit tehdä 90 damagea päähän, niin tota, silloin, jos sä ammut nyt vaikka 180-pisellä tai 140-pisellä, niin sun pitää osua niin kuin enemmän päähän. Et se on tavallaan, eikö se ole niin, että 120-pisellä vieläkin on tota, yksi kriitti ja kaksi bodyshottia, sä oot kuollut. Paitsi jos on riftissä. No joo, totta kai. Erianas vau, niin. Riftissä tappaa ykkösen. Niin. Se, jos sä menet Emparen riftiin, joo. Niin tota, siinä mielessä niin kuin 120 on kyllä hyviä, mutta tota, hyvä, jos on hyvä tähtäys, niin 40, hän kyllä niin kuin, kans tappaa niin kuin nopeasti, mutta se on 3 krittiä silloin. Mä tykkään 180, joo. Melkein, miten nopeammat on. Kyllä. Onko sitä enää edes? Mutta mulla on nyt se uusi, tämä Epi taas, mikä perus on. Siitä täytyy kill-klippinä, se on aika kova. Mulla on sille se rooli, että tota, tekee superia tapoista. Mä heitän monasti 3 superia. Joo, se trashi tai mikä, trashi. Joo, tosi kätsy. Joo. Niin, tota, ja Quick Throw toinen, niin mä mun mielestä se on piru hyvä, mutta ei se kyllä ihan suoraan yksinään mä en pärjää sillä, että kun sieltä tulee kuitenkin. Se on hyvä, että tota, sen asian muista niin toi, koska se kumminkin tuo vähän lisää vaihtelua tuohon niin kuin porkoiden aseiden käyttämiseen. Mutta niin, kyllähän mä oon käyttänyt, siis tota, mulla on mennyt ihan hyvin, mä oon käyttänyt vanhaa trustia. Trusti, se oli, eikö siinä ole Firefly? Solar tota, niin 180, jossa mä sitten menageriin aikoina sain sen Gradolin grandattua, missä on full bore, accurized rounds, opening shot ja explosive payload. Opening shot on kova, koska se on, eli silloin jos range, on päähän, niin silloin, se on. Silloin range yhtä pitkä kuin se summary impacti. Joo. Ja tota, niin sitten kun se on explosive payload, kun se räjähtää sun tota screenissä, niin vaikka se on 180 se ase, niin, tota, niin se lämähtää eri tavalla, että se, tavallaan se flinch on niin kova siinä aseessa silloin. Niin tota, sitä mä oon käyttänyt jonkun verran. Sitten mulla on totta kai nämä ihanat aset, jotka kans niin kun saa vähän buffia jossain vaiheessa. Mikä se on tämä Voidi 140, missä on rampage kill clip samassa? Pisla. Kindled Orchid. Kindle Gordikin, ne on nyt vanhoja, ihan Jeesuksen vanhoja, mutta se oli grindaus-ase, se piti grindaa jostakin. Joo. Sama kuin Malfean, se piti grindaa jostakin. Mä sen grindasin, niin mulla on nyt pari semmoista grindaa, mulla on myöskin tota, semmoinen, missä on kill clip, explosive payload. Niin tota, semmoisiinhan Bungie ei tee enää, koska niin tupla damage perkit on, paitsi Fatebringeri nyt.
Mistä sen saa? No se on raidi. No vittu tietenkin. Raidi on se. Kun on vaan listinnyt sillä aika paljon muodettua. Joo. Että jos joku mut siellä onnistuu tappaa, niin kyllä se on aina semmoisella aseella, mitä mä haluaisin. Niin. Mutta mut se, että sulla on Rampage ja Killgrip samassa aseessa ja hyvä range, niin kuin se mun... Rampage ja Killgrip samassa, missä se mun... Kindled Orchid. Herran jumala, mikä rolli. Eikö? On. En koskaan tuota poistamaan mun voltista. Eikö todella kannata? Tuo on ihan ehkä paras mulla kato, vaihtoehtona... absoluuttisesti paras, niin, mitä voi niin, olla. Niin, ja mulla on vaihtoehtona, että siinä on sitten joko Drop Mag tai Accurized. Riippuu vähän mun hanskosta. Tai mulla on vaikka nyt toi nopea lataus, niin kuin hanskat taikka chesti, niin siinä on uskomaton range. Ja, niin kuin, mulla on Rampage spekki päällä vielä siinä. Mutta jos sä otat sen Drop Magin ja sulla on Kill Clip ja Rampage, niin esimerkiksi Drop Magin tarkoittaa sitä, että lataat puolivälissä, niin se lataa sen helvetin nopeeta. Joo. Niin, ja Old Fashion ihan toisen, ensimmäisenä taisi olla aika toisen Drop Magin tuohon. Eli lataa supernopeeta, jos lataat vielä roundeja olevan aseen. Siinä on vain yksi ongelma, loppuun on patit kesken. Niin kuin se on 60 vappuna, se on lähdössä. Joo. Joo. Et sen takia mä oon käyttänyt sit Dragon Shadowia ja sitten sen lataa kumminkin yhtä nopeasti kuin Ovidia-aspekti. Mutta kill-klippi tulee kuitenkin latauksen jälkeen, jos lataus on nopea ja kill-klippi tulee latauksen jälkeen ja Rampage lisää, stackkääntyy 3 kertaa, niin kun sä lataat nopeeta ja sen jälkeen sulla on puffattu 5 sekuntia, jonka jälkeen jos sä tapat, sulla tulee Rampage, joka tapat uudestaan, sulla on 2 kertaa Rampage, uudestaan sulla on 3 kertaa Rampage. Just noin. Drop Mag lataa nopeita, sun on taas kill-klippi ja sun on seuraava taas buffattu. Se on käytännössä, jos sä pystyt sillä ja haulikolla menemään, jos sun slideshotti, sä oot ihan vitun voittamaton, jos osaat pisolla ampua päähän. Dead Cliffsillä muun muassa, joka on semmoinen kiva mappi niin kuin sille aseelle, niin kyllä mun usein käy niin, että mun vaan loppuu patit kesken niin kuin sitä aseesta. Niin kuin ei kuole. Ei kuole, niin. Eli jos patit loppuu todennäköisesti, sä oot elänyt aika pitkään. Joo. Niin troppailee kyllä siellä sitten hiljalleen. Totta. On tossa, ja jos tuossa edelleen, jos et perkit merkitsee. Perkit merkitsee todella paljon. Varsinkin tasolla, jos me puhutaan ihan huipputason pelaamisesta, jossa ollaan Trialsissa tosi kovia joukkoita vastaan. Mutta perkeillä on merkitystä. Mutta nämä asiathan totta kai ei sovi sinne, koska ne on kaikki sunsetattu. Jota kai myöskin muissa peleissä tapahtuu, että tietyt aseet niin kuin jää tavallaan, niin kuin, niitä ei pysty enää päivittämään niin kuin, sitten uuteen, koska ne niin kuin haluaa pitää sen niin kuin sandboxin sitten niin kuin jotenkin tuoreena. Mutta eikö Hawkmoon tuli takaisin? Sehän on täys. Tuli takaisin, joo. Joo, mistä sen saa? Se on questi. Sen saa ensin semmoisen niin kuin raakaversiona. Ja sitten niin kuin sä teet sen semmoisen joka viikko uusituvan niin kuin tavallaan tehtävän, joka on semmoinen niin kuin aika vaikea tämmöinen niin kuin, se on vähän tämmöinen niin kuin mini Nightfall periaatteessa. Se voi tehdä yksin tai kavereiden kanssa. Okay. Siinä on väliin vähän enemmän ikäviä ideja, mutta se voi tehdä niin kuin, sit saa semmoisen niin kuin random rolli eksotiikin niin kuin Hawkmoonin sieltä. Siinä on, ja siinä vaihtuu, siinä on aina sama lipas, joka on se, että kun se lataa nopeammin tyhjänä. Mutta sitten siinä voi vaihtua toi barreli, siinä voi vaihtua toi, niin kuin toi kahva. Joo. Ja niin sitten antaa sulle handlinkia tai stabilitya tai jotain lisää. Niin no stabilitya se kaipaa. Ja sitten siihen saa sen, siinä oli, ainakin mulla on se mun, minkä mä säätön, siinä on rangefinderi. Onko se kova roundi siihen, mikä on randomi, niin edelleen randomi, onko se kova? Mikä se saa, nyt oli se roundi, mikä tappaa Hawkmoonissa tosi nopea. Ei, sitä ei ole enää. Eli siinä ei ole sitä. Lock in the chamber. Niin, lock in the chamber, joo. Eli yksi randomi, ysi lippaa santaa todella hirveet tapoja. Ai sitä ei ole enää, mä sitä haluan. Ei ole enää. Joo, no en mä sitä mitään. Mutta siinä on uusi toiminto, on se, että jokainen kritti antaa semmoisen kuin perikausal jotain, että se antaa sulle lisää damagea koko ajan. Siinä on 9 patia, kun se on se, joka on se viimeistelyversio. Ja jokainen kritti antaa sulle lisää damagea niin, että jos sä haluat, jos sä saat kaikkea, sä oot ampunut 8 krittiä, tappanut pari tyyppiä sitten ehkä. Se on one shotti. Kyllä. Se on one shotti. Joo, niin on. Ja se on body shotti. Joo, mutta noin
Mutta se aseen ominaisuudet on tosi, siinä on yksi parhaimpia aimassisteja ja siinä stability ja range on aika hyvä, se on näitä 40, se on hyvä ase kyllä. Pitäis kuitenkin etsiä se, että muistaaksä joskus tuli Trailsissa paljon käytettiin sniperi, joka oli joku, jossa jalka oli one shotti jalastakin, eli bodyshotilla. Se oli, että piti ensimmäinen vai kaksi ampua viime, oli kolme lippaassa. Ne ampui aina kaksi pam pam vittuun, ja ne ampui sen viimeisen aina ja tappoi ykkösen, siis, vaikka se oli joku sniperi. Oliko se ykkösen vai? Taisi olla Destiny ykköstä, joo. Joo, siis mulla on se vielä tuolla, kun mä aina joka viikko pelaan pikkasen Destiny ykköstä, niin se on semmoinen kuin toi Irene. Siinä on Lucky the Chamber muun muassa. Joo, pelaajat keksii kaikkia kikkoja. Eli ja jos kolmen lippaasta viimeinen antaa tosi paljon boostia, damakea, niin pystyy, aina ne ampui kaksi rundin alussa tyhjäksi ja lippas viimeinen tappoi jalkaosumasta. Kyllä, ja sitten onhan meillä nykyäänkin se eksotinen sniper, joka on siis PvE:ssä tosi käytetty. Se neljä patia lataa yhteen, niin se on bodyshotti aina. Joo, noi keksii tommosia, jotka ei aina ole hirveän käyttiksiä niin kuin kaikessa tapauksessa, mutta joissakin spesifisissä tapauksissa jotkut asiat on täysin. Ja ne voi yllättää joskus niin kuin silleen, että jos niin kuin, niitä just niin kuin sit käyttää jossain, niin ne voi niin kuin yllättää jonkun aina välillä ton niin kuin, vastapuolen ja vähäksi aikaa. Ja tornihki oli jo aikanaan hyvä, nyt se on plus ykkösiä vaan, taksi 6 vai 7. Joo. Ja se oli ennen anto 7 vai 6, muistako ykkösiä, se oli ihan mahota, koska se tappoi niitä kahdella sotilaan jengi jouksi pakoja kuoli. Kyllä. Ja sillä sai niitä mitä postmortemi juttuja ihan vitusti. Mutta nythän jengi osaa käyttää yli 5 resilienssiä, niin sitten ne ei kuolekaan siihen niin helposti. Ei kuole, kun sillä ei pysty enää tappaa, että monarkeja taas vetää melkein minimiin ykkösellä päästä. Se on koska se. Hunterit juoksena ennen niin tyyliin minimi resilienssellä ympärinsä. Mutta nythän kun tuli 120 kanssa, niin se vaatii sen 5, että ei kuole niin kuin, yksi headshotti, kaksi bodya. Se vaatii vähän enemmän kanssa sitten. Joo. Mun pitää kyllä saada se pleikka nyt jostakin, tai voin mä ehkä pistää sen nelosen sieltä, niin mä tuun takaisin. Niin mutta päästään sitten vähän. Ketkä siellä vielä pelaa? No siis kyllähän mä oon niin kuin nähnyt, että meidän vanhan klaanikaverit pelaa välillä, mutta niin kuin tosi harvoin. Toosan ja Veskun kanssa tehtiin sitä Deadman Tailin, siinä pitäisi se katalysti. Vittu mikä ase se on, ne käyttäisi tosi paljon. Se on PC:llä ihan hurja. Siinä tulee nerfi, mutta mun mielestä mä tykkään, mulla on nyt yksi aika hyvä rooli. Ja mä halusin vielä semmoisen, me pystyy superitkin ampumaan nopeasti sen perkinsi. Niin, mutta se, että se on helvetin makea scoutti. Koska kun sulla on katalyhti siinä, niin sä voit ampua, niin kuin, se on 100 niin kuin, onko se nyt 140, 150 nopeus niin kuin siinä. Siitä ei ihan yhtä paljon damagea kuin pisla, mutta kumminkerta niin se kantamaan on, ja se on hyvä tarkkuus siinä vielä. Onko se nähnyt, miten ne käyttää sitä? Dawnblade jää ilmaan leijumaan lahtaa, puolimappia ylhäältä. Joo. Vittu se on raskas ase, ja ampuu kaukaa. Ja, tai sitten Titanilla on ne leijuva bootsit kanssa. Joo, se on ärsyttävä. Mutta missä aseessa on hienoin vaihtoääni, kun vaihdetaan asetta, niin missä aseessa, tiedätkö? No kyllä, varmaan joku näiden Tex-mekaniikan haulikon. Chaperone. Niin, no Chaperone. Mä pelaan sillä, mä vaihtelen sitä huviksi. No Tex-mekaniikan, eikö ole taas niiden eli ne on Destinissä on tämmöisiä niin kuin fiktiivisiä asetehtaita. Niin on oma lomia ja on Tex-mekaniikkaa ja ne kaikki valmistaa tämmöisiä niin kuin vähän erityyppisiä niin kuin aseita. Että onhan siinä niin kuin pelissivyyttä niin kuin sillä tavalla. On siellä, toinen on Last Wordin kanssa. Joo. On, se pitäisi... Kyllä. Mutta siis Chaperonen lata tai vaihtoääni on kyllä mahtava. Se on kuin ruoska. Se on. Ja siinä on semmoinen haulikko, mikä on harvoja skillihaulikoita. Niin. Ne, jotka pelaa sillä, osaa pelata sillä. Kyllä. Ja ne tappaa kaukaa. Se on mun seuraava projekti, koska se on ihan selkeä, niin kuin, että jos sulla on se versus normaali haulukko, niin, niin mä haluan oppikään. Ja sitten nyt löytyy pari uutta slug shotgunia tämän kauden aikana, jotka on tosi hyviä. Joo, niissä pitää vaan ampua vähän pää ylittää, että se osuu.
Niin. Bodyshotti ei tee mitään, ei. Eikä molekaan auta. Ei. Mutta tota, jos chopperilla, kun meillä nousecopeilla monet sille, joo. Ne juoksee vastaan vaan, että kuulet. On tullut vastaan tyyppiä, jotka ampuu niin älyttömän kaukaa ennen kuin huomaa, että... Se tappaa, se on, sen takia se on, chopperilla on kiva pelata, että sä tapat oikeasti uskomattoman kaukaa haulikolla. Se on niin, se on pistoolin tasoinen mielihyvä, kun sä tapat. Kyllä. Koska se on niin hieno, kun se vittu kuoli tosta. Kyllä. Mutta se pitää osua päähän. Joo, että nythän nerfasi niinku haulikot osittain, niinku ne aggressiiva haulikot niinku meidän pelistä. Ja tota, quick draw nerfattiin, niinku, tai poistui itse asiassa niistä. No. Mutta tota, niin, kyllähän niillä pystyy vielä pelaamaan ihan hyvin. Mä edelleen on tota, ihan aseiden vaihtoon mun, mä oon sitä. Niin, mä niin. Veivaan niitä ja tapan sen. Joo. Mä tapan komboilla aina harvoin suoraan yhdellä. Aivan. Mä käytän aina kahta asetta. Niin. Ja yksi hyvä juttu on mappista riippuen edelleen Lemon Monarchy ja Haulikko sen kanssa. Joo. Kaverina. Niin tota, se on vaan niin pirun kova, kun ne häiriintyy niiden peli, kun se lämäätti myrkyt siihen. Se on menee sekaisin se paketti. Se on tosi hämäävää, kun sä voit tehdä mitään niin kuin silloin oikein. Joo, ja kun sulla kuuluu ääni, kun sä saat se myrkytetty. Se on ärsyttävää. Sun pitää mennä piiloon ja niin kuin palautua. Joo, koska sä kuolet yhdestä pistoolista. Sä et voi tapella takaisin niin kuin silloin ollenkaan. Ei, kun sä kuolet saman tien, jos joku on pupisloa. Se on vittumainen asia. Mä en tiedä, milloin nerfaa se, kun se on mun mielestä vähän OP. Ja nythän tota, tulee sitten toi, se mikä se on, se Witcher jotain, se seuraava uusi tota, se DLC. Lisäri, niin tota, siinähän on sitten se ominaan taas se uusi luokka, mikä tulee, se pimeä luokka, on tämmöinen niinku, semmoinen niinku asteittainen, mikä se on, tämmöinen niinku damage over time dotti. Oh. Tota, se on semmoinen vähän semmoinen niinku vihertävä voima, joka syö sua satana niinku ajan myötä. Joo, koska niissä on hyvä se, että tota... Niillä näkee käytännössä seinän taakse, koska kun sä myrkytät aseella, tornilla tai sä myrkytät niin. Lemonarkeilla, niin se heittää semmoisia täppäyksiä, ne antaa numeroita 3, 3, 3. Joo. Ja ne numerot juoksee, mä aina sanoin tornilla, että kutoset juoksee pakoon. Niin se näkee sen tota, joo, tyypin. Joo, näkee mihin ne meni. Joo. Ja sen jälkeen sä voit katsoa, missä, kun se pysähtyy paikalle ja alkaa kutosi. Mulla on hieno tappo oli Bannerfallissa, semmoinen kuin ylätasan teillä on joku, joka yrittää ampua mua. Mä aina huntilla hyppään sinne ammun yhden. Ja taas hyppään ja ammun yhden. Eikä se voi tehdä mitään, kun se kituu siihen. Mä näen nyt kolmosia ja vitosia menee. Mun vielä yhden lisää ja mä oottelen vähän aikaa, että se on kuollut. Joo, se on pelitaktisesti oikein käytettynä hyviä noin myrkyttävät, jotka antaa damage over time. On. Tota, mutta sitten taas yksi asia, mitä mä otan takaisin, on Gjallarhorni. No niin, no se on. Mutta se on niinku just, sitä on paljon puhuttu ja vieläkin me vietämme Destinissä Galadriumin syntymäpäivää ja kaikkea muuta. Se on asia, mikä on kulttimaineen jostain syystä. Se tuotiin takaisin kerran, joo. Mutta tota, nyt kun tuotiin Hawkmoonia ja nämä, ja on kaikki ollut vähän pettymyksiä periaatteessa, niin jengi vähän toivoo, että älkää tuoko niinku G-hornia takaisin enää, että se on kumminkin joku tämmöinen softiversio. Vittu, se oli vaikea saada. Oli joo. Se oli ihan kuolema. Oliko se random drop? Ei kun toi Hawkmoon oli random drop, täysin random drop. Niin, siis tota, mähän aloin vasta pelaamaan tosiaan niin kuin parin kauden jälkeen Destinyä, mutta siis tämä ensimmäinen huhu oli silloin, kun Xur, tota, sehän on semmoinen niin kuin mystinen asemyyjä, joka tulee kerran viikossa perjantaina aina. Tota, jolla ei ole naamaa. Sillä on matoja vaan naamassa. Joo. Tota, mutta tota, ekan kerran, kun hän tuli, niin tota, ensimmäisen kerran joo, niin se myi sitten tota kahta asetta ainakin, ja mä en muista mikä se toinen oli niistä, mutta toinen oli Gjallarhorn. Ja silloin jengi niin kuin totta kai Redditissä ja muualla jutteli, että joku rocket launcheri, että kymmen joku hardlight hankitaan mieluummin. Olisi kannattanut hommaa silloin, jos niin, se oli niin, tota, niin moni vieläkin katuu sitä asiaa, että ne ei hankkinut Gjallarhornia silloin, koska sen jälkeen sitä ei saanut niin kuin tyyliin, niin kuin oliko vuoteen tai jotain. Mikä ase, minkä haluaisit takaisin, mitä ei ole? Mitä ei ole? Mulla on yksi, eksotikki, fusari. Niin, se oli toi... Plan C. Se oli hyvä. Joo. Siitä mä tykkäsin kyllä. Backup planit ja muut oli niinku hyviä, mutta nyt Plan C oli semmoinen tota, fusari, mitä mä käytin tosi paljon kyllä Destiny 1. Se oli kiva, mä tykkäsin siitä. Se oli vaikka nykyään backup plani on monessa muussakin, mutta se oli vaan pirun hyvä. Ja sitten mulla on tota, yksi autorifle, mikä oli Destiny 1.
Ei tämä Triassi, mikä mulla oli myöskin se nopea, mutta mulla oli semmoinen oranssi, semmoinen, se oli Vanguardin joku tämmöinen autorifle, missä mä sain ihan Ultimate Guard Rollin. Niin mä pystyn semmoisia kentillä, mulla on yksi pätkäkin olemassa kanavalla, missä Widow's Court, joka on iso kenttä, scoutti kautta niin kuin snipukenttä, niin mä ammun sillä ihan mielettömän kaukaa sillä autoriflellä ihmisiä. Et mä en tiedä mikä sen, oli varmaan hyvä, niin kuin hyvät zoomi kautta joku teho boosti ja joku muu, niin se olisi kiva saada takaisin. Siellä on paljon, siellä on myös mappeja, mitkä olisi kiva. Nehän on tuon takaisin väliä noita vanhoja niin kuin, mappeja, siellä puuttuu paljon hienoja mappeja, mitkä on kiva. Kyllä oli, mä tykkäsin niitä mappeista siellä tosi paljon, niin kuin, ja siis kun peli on muuttunut nopeammaksi, hahmot muuttunut nopeammiksi, niin ne mapit, mitkä on tullut takaisin, Twilight Capit ja muut, niin tuntuu tosi pieniltä. Twilight Cap on huono, mä en tykkää yhtään. Ei, ne tuntuu niin kuitenkin, että sä pystyt siirtymään sen mapin niin päästä päähän nykyään paljon nopeammin kuin ennen. Ja sitten myöskin se, että ne kaikki omina, niin nämä abilityt on niin vahvoja. Et silloin siis strikeri, joka jylläsi ennen stasista tosi paljon, bottom strikeri, niin silloin sitten ykkösen aikana strikeri oli, se oli yksi mäjäys. Niin kuin et se voinut lähteä liikkeelle sen kanssa enää niin kuin nykyään. Niin se oli mun mielestä niin kuin, tavallaan niin kuin hienoa, että sitten kun sun piti käyttää se superi, sä käytit sen joko pysäyttääkseen jonkun toisen superin tai sitten vaan niin kuin tekee ratkaisevan liikkeen jossain, mutta se oli niin kuin siinä, eikä muuta. Joo, counterisuperit on hienoja trialsissa. No ne on. Joo, kyllä. Pystytään pelastamaan koko tiimi uhraamalla oma superi toisen superi. Kyllä. Eli ja mikä nyt on paras counterisuperi, onko se Nova sitten? Ei se ole, kun sen pystyy tappamaan. No sen pystyy tappamaan joo, että varmaan, no nyt on se status ollut pitkään niin kuin vahva, mutta nyt sitten mikä se on, niin en mä tiedä, mikä nyt olisi. Joku niin kuin, siellä on paras kuitenkin, mikä on paras counterisuperi. Millä sä counteroit Dawnbladen yläpuun? Mä oon nähnyt, kun Spectral Bladesit vetää sen alas. Jos se on ylhäällä, sitä ei tappa millään mulla kuin aseilla. Mutta jos se on niin tyyliin niin 10 metriä, niin mä oon nähnyt, nyt just katoin viime viikon loppuna, tai vieläkin näkee, nyt vielä trilasi käynnissä, niin näkee, oli Spectralit, jotka hyppäsi jonkun pylvään tai jonkun päälle, ja sitten sieltä hyppäsi niin kuin, ja tappoi sen. Että tänään varmaan siirryn Spectral Bladesin itse. Mä en ole tehnyt edes Hunteria stadion. Ajaa. En ole tehnyt ollenkaan. Eikä ole tehnyt statistakaan. Ei, niin se on ihan hirveä duuni joo. Vielä. En mä ole tehnyt ollenkaan. Mä oon vaan siis ihan rakentanut mun stadiapuolen Warlockin täydelliseksi PvP-tuhoaseksi. No se on varmaan parempi keskittyä sit niinku siihen, koska se vie muuten aikaa ihan helvetisti. Ja mulla on aika hurja koodereissa jo stadion puolella. Joo. Että se oli hyvä, kun se crossplay tuli, että mä sain tuon mun. Että mähän menetin silloin se mun salkku mutiaisin kokonaan. Niin kaikki mennyt. Se on edelleen, mutta tulee sähköposteja, että hei, salkku mutiainen, mä en pääse lokkaan sinne, kun se on pannattu. Mä en pääse vaihtaa sen nimeenkään mitään. Mä kerroin jossain jollain jonkun streamerin kanavalla siitä, että kun niillä oli joku toinen nimi, josta oli kyse, niin mä kerron vaan, että mulla oli frendi, joka että niinku oli tämmöinen samantyyppinen vähän. 7 vuotta sitten niin, panna. Niin, se oli semmoinen, että mä näin kaverin tornissa, jonka nimi oli Pong Leenis. Joo. Että mä kerron vaan, että mulla on kaveri, joka niinku oli suomen kielellä vähän ehkä samantyyppinen, tämmöinen niinku wordplay, mutta niinku silleen, että ei edes niin paha kuin Pong Leenis niin. Periaatteessa. Ei. Niin, että niinku, miksi ei ole Pong Leenistä on bännätty? Tuo se pyörii vielä. Joo, mä sain bannet. Ilmeisesti on raportoitu, koska muuten ne ei löydä sua. Ei varmaankaan. 7 vuotta mä olin salkku-mutiainen, joka on mulkku-satiainen toisinpäin. Niin. Ja se juonti meidän NHL-tiimistä, jossa oli Pertti Kenonen ja oli Antti Penaali. meidän koko tiimi oli turvattomat karkulaiset, oli tiimin nimikin, se oli karvattomat turkulaiset. Niin meillä oli kaiken näköisiä. Yksi oli Kikka Mokkeli. Ja
Meillä oli ihan hirveän rasistisia nimiä. Mutta sitten mut pannattiin 7 vuoden jälkeen sitä permapannia. Mä soitin PlayStation tukena, että ei voi vaihtaa, tuosta pelit uudestaan. Nykyään nykyään saa maksaa, että sä voit vaihtaa. Joo, nyt on tosi herkkiä tuon rasismin ja kaiken muun kanssa, totta kai, kun se on, että ne pitää olla silleen. Mutta oli se kyllä hienoa, mähän teen mainontaa noin niin päätökseni, niin vielä tämä nykyään jo kuopattu snäki, joka meni konkkaan, ja toimitusjohtaja on vankilassa, mutta kumminkin vappuna, kun oli YO-juhlien aikaan, niin ne myi sitten limua halvemmalla siellä, niin sain tehdä otsikon, missä oli, että pennulle jaffaa. Niin se oli vielä niin kuin hyvästä syystä periaatteessa, se oli vielä niin kuin Hartwallin mainos, niin, ja Hartwall vielä hyväksi sen. Niin se oli ihan 10 vuoden haave täytty. Joo, se on oikeastaan osa läpimenevää. Joo, joo. Jannulle peffa. Joo. No perskatti, tästä ei varmaan puolekkaan ymmärtänyt mitään tästä podcastista, mutta... Olemme pahoillamme, mutta tämä on tämmöistä. Joo, mutta tämä on pelipodcasti, tämä oli pelipodcast, ei mene mistään satana Fortniteista puhuta. Oletko pelannut ikinä Fortnitea? Olen kokeillut. En tajunnut yhtään. Mä voin selittää sun nopeita sen peli-idean. No. Hakkaat vahtokarkilla puita ja rakennat puut takaisin, hakkaat uudestaan puut rikki, mitä rakennat. Joo. Niin. Ihan vitun älytöntä. Joo. Mä otan vielä näin, että mulla on niinku tärkeät niinku myöskin se, että jos puhutaan Overwatchia ja Fortnite ja tämmöisiä, ja vähän, että niinku, miltä ne hahmot näyttää ja se maailma. Niinku sen takia Destiny mun mielestä niinku aika jees. Joo, se on silleen niinku sinemaattista. Sinemaattisia, joo. Ei ole niin lapsellista. Niin. Mutta jos pelituntuma on ihan mahtava, niin kyllä mä jollain tuolla hentainukella voisin pelaallakin, jos se vaan tuntuu, että ne ampuu hyvin ja muuta. Että ne ei kai siinä ole väliksi niin kuin silleen. Mähän pelasin Dragon Ballin Kakarotin läpi. Niin. Ja kyllä se, sanotaan, että Destiny-pelinä on tuhonnut helvetisti mun peli. Niin. Kun NS-uraa. Et löytää uusia tai hakee. Joo, se on tosi vaikea löytää uusia pelejä. Toi Cyberpunk oli loistava. Joo. Se oli hyvä. Joo. Ja Last of Us Aspart 2 oli ehkä parhaimpia dialogeja. Joo. Ja sitten mä pelasin VR-laseilla ton kuumottavan pelikokemuksen Biohazardin läpi. Okay. Vittu, se oli jäätä. Se on varmaan hieno. Se oli karttaa VR-llä pelata, kun onko se on niin mitään, mitä sä odotat niin kuin tulevia pelejä nyt? Mulla on yksi mitään. Mitä siellä on edes tulossa? No siis mun mielestä nyt mä odotan varmaan, että mä saan pleikkari vitosen, jos mä saan sen ajoissa. Yeah. Nimittäin toi, no siis sama hollantilainen pelintekijä on toi, kun teki Killzonen, on Horizon Dawn. Ai vitsi, joo, sitten mä pelasin, se oli loistava. Mä tykkäsin mun mielestä, story oli aivan mieltömän hyvä. Hyvä. Mä vähän liikutuin jopa sinne, se oli musta hieno se tarina. Ja Zavallahan on myöskin siellä. Se on se Sailon. Se hahmo, se on Zavala. Sama näyttelijä, Lance. Mutta ei se sama hahmo kuitenkaan. Ei, mutta siis sama speakeri. Niin, mutta nyt tulee uusi versio. Niin tulee, se on kanssa aivan hyvä. Se on vielä isompi se mappi. Ja niin kuin totta kai uudempi, niin mä odotan sitä niin kuin tosi paljon innolla. Mun se pelaaminen oli tosi kivaa. Oli alussa vähän outoa, mitä mä edes kerään kukkia ja sen muuta ja kaikkea muuta, mutta kun mä opin niin kuin ne jutut ja mä aloin sitten tekemään speedrunneja siinä jonkun verran. Ja niin kuin se ultra hard mode, niin sitten mä rupesin gradaamaan siinä niin kuin uutta harnessia, niin kuin sopivaa ja sopii kaikki ne huippuaseet ja muut, niin se oli, mä tykkäsin sitten hahmosta, se oli vähän hunterihan se on periaatteessa, se Aloy siinä. Ja se on hyvännäköinen. Hyvännäköinen todellakin, joo. Mulla on paljon screenshotteja siitä. Niin sitten myöskin se, että et makeet maisemat ja mun mielestä niin kuin makeet viholliset olisi myöskin. Oi, ja onko nähnyt sen, olet varmasti nähnyt sen uuden pelin grafiikka. On. Aika pirun karkkiin. Todella. Et yksi mikä mua kiinnostaa valtavasti, missä pelit on 10 vuoden päästä? Kyllä. Koska se eksponentaalinen kehitys, mitä peligrafiikossa on tapahtunut, jos katsotaan jotakin Ray Tracingin Cyberpunkia PC:llä, vittu se näyttää realistiselta. Joo. Sä et edes näe, että se on alussa peliä. Mulla oli mun mainospuolella oli yksi asiakas, joka on proffa tuolla Oulussa, ja se on tekemässä just näitä niin kuin seuraavien G-sukupolvien ja niin kuin datasiirtojen niin kuin nopeiden kanssa tekemistä, ja se puhuu pelimaailmasta yhtäkkiä mulle. Ja mähän innostuin. Niin se veti yhteyksiä niin kuin muihin juttuihin, mutta niin kuin se puhui sitten niin kuin immersiivisyystermistä ja niin kuin sitä, miten ollaan niin kuin mukana oikeasti. Mm. Että kun se toi enää, niin kuin, sulla ei enää mikään ruutu,
Yeah. Vaan siinä ei mene kauhean kauan aikaa, onko se 10 vuotta vai ei. Että ne voi tehdä sen niin kuin jo, mutta sä oot siellä pelin sisällä niin kuin ihan eri tavalla jatkossa kuin nytten. Joo. En tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta siis se kuva oli kyllä semmoista niin kuin tilannetta, missä niin kuin, sä olet siellä niin kuin sisällä. No mä en voi sanoa, mä uskon, että tarkoittaa sitä, mitä oli toi Biohazard Resident Evil sillä VR-laseilla. Niin. Koska se keittiökohtauskin, missä siinä ollaan, sun hajuaisti. Niin. Hämääntyy. Joo, joo. Koska sä avaat sen jääkaapin, sä koet, että sus aivot kertoo, että nyt haisee pahalle. Niin. Vaikka sä et haista mitään. Joo, joo. Sus tuntuu, että sä haistat sen. Ja sä kuulet ne äänet, mitä siitä tulee eri tavalla, mitä sä kuulet, jos sä katsot normiruutua. Just näin. Ja onko sä VR:llä pelannut ikinä? En. Kaikki, mitä virtuaalilasilla tapahtuu peleissä, ne on realistisen kokoisia. Se on se fundamentaalinen ero siinä pelaamisessa. Eli mä pelasin Skyrimia ja mä en pystynyt kovin pitkään pelaamaan, kun tulee motion sickness äkkiä. Mm. Lohikäärmeet oli vittu 15 metriä, ne oli valtava kokoisia. Joo. Ja ne lohikäärmeet, kun ne noi luurangot, näytti niin kuin oikeasti ihmisen kokoisilta. Niin. Ja se, miten ne näyttää ruudulla, se kutistuu se maailma. Joo. Niin mä vaan mietin, että kun se oli aivan hurja se Biohazard, se oli pelikokemuksena paras, mitä mä oon ikinä pelannut. Joo. Se oli niin pelottava ja niin raju kyllä, pelata sitä, kun sä oikeasti oot niin sisällä siinä pelissä, että sä haistat, vaikkei haise. Totta. Niin mä voin kuvitella, että miten hienoksi tulee menemään, mutta esimerkiksi jokut näytettiin, että melkein sydänkohtauksia saanut siitä ensimmäistä Oculus Riftin alienipeleistä. Että se on niin realistista, että se voi olla vaarallista jo. Niin, siis tulee varmaan tämmöisiä uusia juttuja, että nythän on enemmän tämä, että istuu kauan aikaa sohvalla, kun pelaa. Hmm. Ja niin kuin minä, sain veritulpan. Oho. No, mä olin sairaalassa viikon. Miten helvetissä? Istumalla? No siis varmaan se, kun mä istumatietä teen myöskin, ja en ole välttämättä kaikkein hoikin ihminen. Joo. Ja sitten pelaan vielä Destinyä pitkään, niin mä sain keuhkoveritulpan. Oho. Tämmöinen story. Niin. Tuskin mitä tekemistä. No, ehkä varmaan se, että liian vähän kävin treenaamassa. No. Tämä on Destiny 1 aikana tapahtui. Ja ikävä kokemus elämässä. Ja ei muuta kuin mä menin niin sekaisin. Mä muistan, että mä pelasin Destiny vielä ihan loppuun saakka. Hmm. Nyt meni rupesi sumenemaan niin kuin aivot aika pahasti. Ja yksi ystävä sanoi, että hän on isänsä, kävi ihan samalla tavalla, että soitapa ambulanssia. Mä soitin ambulanssin sitten ja mulla oli vähän vaikea enää muistaa, että missä mä asun. Okay. Mulla on käyntikortti mun edessä. Mä luin sitä mun osoitteen. Joo. Ja äijät tuli että sinne katsomaan ja ne kantoi mun tulos sieltä. Mä panin pleikkarin vaan kiinni. Mä en kuulemma ollut ainoa. Ensin ne kysyivät, että ootko ollut pitkällä matkalla jossain. Joo. Niin kuin lentänyt. Mä lensin tuonne Venukselle ja Jupiteriin. Ja sit mä kävin kuussa välillä. Siis mä sanoin, että hei, se on yksi peli. Ne sanoi, että et sä ainoa tämmöinen keski-ikäinen mieshenkilö, joka on pelaamista joutunut vähän ongelmiin. Että niinku ihan vaan varoituksena niinku se, että kannattaa tehkää punnerruksia ja jakakyykkyä ja askelkyykkyä ja sun muuta tuossa pelaamisen välillä, niin tekee ihan hyvää. Käytte kyykkäämässä sikakyykkyä välillä. Just näin. Niin, alkaa tapahtua. Joo. Mä en edes kerkeä pelaa liikaa. Et mulla on 2 tunnin vetoja, taitaa olla päivässä. Se on ihan toki. Mä kerkeen pelaa. Se on ihan hyvä. Öisin kuin pelaaja. Mutta mä pyrin nyt saamaan sen PS5. Mä en halua edes mennä siihen 30 framein sekunnissa enää takaisin. 60. Niin. Se on Destiny 60 framein sekunnissa. No 700, niin mä voin hankkia sulla semmoisen. No mä et oon nähnyt jo. Joo. Mä oon nähnyt, että niitä myydään siihen hintaan. Kyllä. En ajatellut maksaa, koska mä tiedän, että jos maksan, niin se nyt 700, se tulee huomenna myyntiin joka paikkaan. No luultavasti näin on. Anttilassa saadaan joka paikassa. Anttila ei taida ollakaan, mutta silti myydään. Vaan meikkaa, että syyskuussa saadaan jo. No toivotaan, että eikö se ollut ihan komponenttipula, että se kärsii myös Xboxissa siitä. Niin näytönohjaaja on joku juttu, että niin. Vaan, että tässä ei mistään koronasta kyse, vaan siitä, että se on, tai on sikäli joku kiinalainen yhtiö, jotain sellaista. Tehtaat alhaalla, niin sitten ei kukaan saa mitään. Joo. Mutta mä oon ihmetellyt, kun iPhoneja tehdään, tietokoneet tehdään, autoja tehdään, niin konsolia ei saa. Mä oon ihmetellyt, miten se siihen vaikuttaa. Ehkä ne ei kaikki sinne Suotsin kanavaan kiinni tai jotain. Se oli poikittain. Siis. Niin. Voi vittu, mikä juttu se, miten se onnistuisi. En tiedä. Kun, jos sä yrität, että sä et onnistu. Niin. Miten se? Siellä oli varmaan kaikki pleikkarit siellä.
Joo, se voi olla, että ne on siellä ollut jo. Ja se vanhentunut heti roskiin. Ne on sulannut siellä konteessa. Joo. Hei, tunti 28 pelijuttuja. Okei. Toivottavasti ihmiset tykkäsitte. Ensi kerrasta taas podataan jonkun toisen kanssa. Mä ajattelin, että eihän meidän juttu varmaan riitä tunniksikaan, mutta kyllä, näköjään kyllä. Tässä nyt kyllä riittää. Ei mitään. Ei muuta kuin takaisin puikkoihin Destiny ääreen. Mä menen etsimään sitä Gusevaa. Joo. Mä menen etsimään itse asiassa Arabian rannalle. Se on kuulemma uusi tuommoinen niin kuin ulkosali. Onko? Tänään, että mä sain rokotteen viime viikolla, okay. Niin nyt alkaa sitten niin kuin 2 vuoden tauon jälkeen reenaaminen. Juman kautta. Joo. Ja 2022 Mastersi. Katsotaan. Joo, jees. Pistäkää peukkoa ylös, pistäkää Peter Mastersi. Perkele. Ja jos ette nyt siinä aikaisemmat tyypit, niin siinä ylhäällä videossa näkyy video meidän aikaisempi podcastin, niin ymmärrätte, mistä on kyse. Legendaarisimpia kehorakentajia Suomessa. Mutta me myös pelataan, vaikka me pudataan. Lämmin kiitos, Fide. Joo. Palataan, kiitoksia. Palataan.